Kolmas kirja. Ensimmäinen sellaista siis sanoin on mielestämme se, mikä niiden, joiden toivomme kunnioittavan jumalia ja vanhempiaan ja pitävän toistensa ystävyyttä arvossa, heti lapsuusiasta alkaen tulee saada kuulla ja se mitä eivät saa kuulla jumalista. Niin ja luulempa Adeimantos sanoi olevamme oikeassa. Entä edelleen jos heidän on oltava urhoollisia, niin eikö heille ole opetettava sekä tätä että sen lisäksi sellaista, mikä vaikuttaa sen, että he niin vähän kuin suinkin pelkäävät kuolemaa? Vai luuletko kenenkään, jossa on sitä pelkoa, voivan olla urhoollisen? Kautta Zeuksen hän vastasi, en suinkaan. Edelleen luuletko, että se, joka uskoo Manalan seikat tosiksi ja kauhistuttaviksi, tulee olemaan peloton ja että hän taistelussa tappion ja orjuuden edellä valitsee kuoleman? En suinkaan. Meidän tulee siis myöskin pitää silmällä niitä ihmisiä, jotka ottavat kertoaksensa näitä taruja ja pyytää heitä olemaan parjaamatta noin vain manalan oloja ja mielummin ylistävän niitä. Heidän kertomuksensa näet eivät ole todenmukaisia eivätkä hyödyksi niille, joista on tultava urhoollisia sotureita. Niin tulee tehdä, hän sanoi. Pyyhimme siis pois, sanoin, kaikki sellaiset kohdat, alkaen näistä säkeistä, yksiä. Ennen porjana raataisin maatilkkua vieraan. Vaikois köyhäkin mies, osapuutto ja oltavat niukat. Kuin minä kaikkien vainajien ylivaltias oisin. Jäis ikivaltain, ihmisien näkyviin kotokuolon. Kaamea, kalmainen, jumalainkin katsoa kauhu. Ihmeppä ihmehien. Siis hadeen maillakin, näemmä. Säilyy sielu ja hahmo, mut on elo ilminen poissa. Viel yhä kuoltuakin hänen yksin Persefoneja. Soi tajun säilyttää, muilon vain häälyvä haamu. Hadeen kartanohon jäsenistä jo karkkosi sielu. Surren sankaritööt elon nuoren erkanemistaan. Ja lause. Maahan sauhuna sielu. Upposi uikuttain. Kuin perälonkalon kammokkaan EES taas räpytellen. Yököt piipittää, joku niistä jos suistunut irti. Kallion syrjät on rypähässä, kun siinä ne riippui. Iukuvin äänin noin ne nyt häälyivät. Ja pyydämme Homerosta ja muita runoilijoita olemaan suuttumatta, jos pyyhimme nämä paikat ja kaikki niiden tapaiset, sitä emme tee siksi, etteivät ne muka ole runollisia ja miellyttäviä rahvaan kuulla, mutta kuta runollisemmat ne ovat, sitä vähemmän ne sopivat poikain ja miesten kuultaviksi, joiden on oltava vapaat ja pelättävä orjuutta enemmän kuin kuolemaa. Niin, kaikin mokomin. Toinen, edelleen tulee meidän kaiketi myös hylätä kaikki niistä asioista käytetyt peloittavat ja kauhistuttavat nimet, kokytokset ja styksit, kaksi elottomat varjot, jamanalaiset ja kaikki muut sentapaiset nimitykset, jotka pöyristyttävät kaikkia, jotka niitä kuulevat. Ne ovat kenties hyviä johonkin muuhun, mutta me pelkäämme vartioidemme puolesta, että moinen kammon pöyristys saa heidät liiaksi kuumenemaan ja pehmenemään, kolme kyllä siihen pelkoon onkin syytä, hän sanoi. Ne on siis poistettava. On. Ja on puheessa ja runoudessa noudatettava päinvastaista sanontatapaa. Sehän on selvää. Poistamme tietenkin myös mainehikkaiden miesten vaikeroinnit ja valitukset. Ne täytyy poistaa, hän vastasi, yhtä hyvin kuin nuo edelliset sananparretkin. Harkitsehan nyt, sanoin, teemmekö oikein niitä poistaessamme, vai emmekö? Väitämmehän myöskin, ettei jalomies pidä kuolemaa peloittavana jalolle miehelle, jonka ystävä hän on. Niin väitämme. Hän ei siis saata vaikeroida ystävän kuoltua, ikään kuin tätä olisi kohdannut jokin kauhea kohtalo. Ei tietenkään. Väitämmepä myöskin, että sellainen mies parhaiten riittää omalle itselleen ja parhaiten saavuttaa jalon elämän ja että hän siis vähemmän kuin kenkään muu on toisen ihmisen tarpeessa se on totta, hän vastasi. Häntä siis pojan tai veljen tai tavarain tai muun sellaisen menettäminen kauhistuttaa vähemmän kuin ketään muuta ihmistä. Tietenkin se häntä vähimmin kauhistuttaa. Siis hän myös vähimmin vaikeroi, vaan kun hänet kohtaa jokin sellainen onnettomuus, niin hän kestää sen mitä suurimmalla mielenmaltilla. Niin, paljon suuremmalla maltilla kuin muut. Teemme siis oikein poistaessamme kuuluisain miesten itkut ja jättäessämme ne naisille, emmekä edes arvokkaille naisille ja kaikenlaisille kehnoille miehille, jottei niiden, joita sanomme kasvattavamme maamme vartioiksi, tekisi mieli tehdä mokomien tavoin. Aivan oikein. Tulemme siis jälleen pyytämään Homerosta ja muita runoilijoita olemaan kertomatta Akhilleuksesta, Jumalattaren pojasta, mitenkä muka neljä. Vuoroin vuoteeseen hän painoi kylkeä, selkää. Vuoroin kasvoja taas. Ja sitten. Pystyyn karkasi viimein. Asteli murheissaan meren rantaa. Mustaa tuhkaa hän käsin kaksin kouri ja syyti. Kiireellensä. Ja mitenkä hän muuten itki ja vaikeroi niin paljon ja sillä tavoin, kuin Homeros on esittänyt älkötkä priamoksesta, läheisestä jumalain heimolaisesta puhuen kuvatko mitenkä. Heitanovasti hän pyys, liian keskeen heitti he maahan. Kerjäten, vannottain, nimin mainiten, jos kenen keksi. Ja vielä enemmän pyydämme heitä olemaan toki kuvaamatta, mitenkä muka jumalat vaikeroivat, ja sanovat, viisi. Voi mua koitoa, voi emokurjaa sankarin saajaa. Mutta jos sillä tavoin esittävätkin Jumalia, niin älkööt sentään juljetko niin perin väärin kuvaamaan ylintä Jumalaa, että hän muka sanoo. Voi mitä silmäni nyt näkevätkään? Ympäri muurin. Miest ajetaan, johon mielistyin ja mun rintani täyn on. Surkua. Voi kova kohtalo. Sortuvi multa jo sankari rakkain. Poikamenoition on Patroklos Sarpedonin surmaa. Kolmas, jos näet, rakas Adeimantos, meidän nuorukaisemme kuuntelisivat sellaista vakavina eivätkä sille nauraisi, koska se on ala-arvoista, niin tuskinpa kukaan, ollen pelkkä ihminen, katsoisi arvoansa alentavaksi eikä olisi pahoillaan, jos hänen johtuisi mieleen sanoa tai tehdä jotakin sellaista. Vaan häpeämättä ollenkaan ja itseään hillitsemättä hän saattaisi vähäpätöisten surujen valtaamana veisata viljalti itkuja ja ruikutuksia. Olet ihan oikeassa, hän sanoi mutta niin ei saa tehdä, senhän perustelumme juuri on osoittanut, ja tätä perustelua meidän on noudatettava, kunnes joku toisella, paremmalla, saa meidät toiseen vakaumukseen. Eipä siis saa tehdä niin. Mutta he eivät saa olla herkkänauruisiakaan. Sillä melkein aina, kun joku antautuu kovan naurun puuskaan, sellainen puuska pyrkii aikaansaamaan kovan mielenvaihdoksenkin. Niin minusta, hän sanoi, eikä siis myöskään ole hyväksyttävä, jos joku runoilija kuvaa arvokkaita henkilöitä, saatikka sitten jumalia, naurun vallassa. Kaikkein vähimmin jumalia, hän lausui. Emmekä siis tule hyväksymään tämänlaatuisiakaan Homeroksen esittämiä jumalain kuvauksia, kuusi. Naurupa sammumaton seas alkoi autua hitten. Konsa hefaistos noin yltympäri puuhasi, puhkui. Lausumasi väitteen mukaan sitä ei ole hyväksyttävä. Aivan niin, hän vastasi, jos haluat sanoa sen minun väitteekseni, sitä ei siis ole hyväksyttävä. Mutta onpa myöskin totuutta pidettävä korkeassa arvossa. Jos näet olemme oikeassa siinä, minkä äsken sanoimme, ja siis on totta, että valhe on Jumalille hyödytön mutta ihmisille hyödyllinen jonkinmoisena lääkkeenä, niin on selvää, että sellaisen keinon käyttäminen on sallittava lääkäreille, mutta että tavalliset ihmiset pysykööt siitä erillään. Se on selvää, hän vastasi. Niiden siis, jotka yhteiskuntaa hallitsevat, jos kenenkään sopii valehdella, joko vihollisten tai kansalaisten tähden, yhteiskunnan hyväksi, mutta kaikki muut pysyköt valheesta erillään. Jos siis yksityishenkilö valehtelee sellaisille hallitsijoille, niin sanomme sen samaksi ja suuremmaksikin virheeksi. Kuin jos sairas lääkärille tai voimistelua harjoitteleva valmentajalle valehtelee oman ruumiinsa tilasta, tai jos joku antaa laivanohjaajalle vääriä tietoja laivasta. Ja laivaväestä, puhuen perättömiä siitä, mitenkä hänen tai jonkun muun laivamiehen on laita. Totta kerrassaan, hän sanoi. Jos siis hallitusmies tapaa jonkun muun valehtelemasta valtiossa, olipa tämä joku ammattilainen. Tietäjä, lääkäri tai talonlaittoon veistäjä tarkka, seitsemän. Niin hän tulee tätä miestä kurittamaan, koska hän tuopi maahan sellaisen tavan, mikä on omiansa kaatamaan kumoon yhteiskunnan niin kuin laivan ja tuhoamaan sen. Niin hän tekee, jos näet sanaa seuraa tositoimi. Mutta edelleen, eikö nuorukaisillamme tule olla siveellistä malttia, sofrosine, kahdeksan? Kuinkas muuten? No eivätköhän enimmissä ihmisissä siveellisen maltin tärkeimmät ilmaukset ole siinä, että tottelemme hallitsevia ja itse, juomiin, lemmennautintoihin ja ruokiin nähden, hallitsemme himojamme. Niin minusta näyttää olevan. Oivallisiksi siis, ymmärtääkseni, arvostelemme sellaisia lauseita, jommoisia Diomedes lausuu Homeroksen runoelmassa. Mielesi, kumppali, malta ja kuuntele, kun sanon sulle. Ja tähän liittyviä säkeitä. Urhout uhkuen taas kävi ääneti kohta akhajit. Vaiti he tarkkasivat päämiehiä, yhdeksän. Sekä muita senlaatuisia sanoja. Oivallisiksi niitä arvostelemme. Entä taas sellainen lausunto kuin. Juopunut, koirasa silmiltäs, sydämeltäsi kauris e kymmenen. Ja se, mikä sitten seuraa, onko se kauniisti sanottu. Ja samaten muut hävyttömyydet, jotka joku suorasanaisesti tai runomuodossa on kertonut alamaisten lausuneen päälliköilleen. Ei suinkaan kauneisti. Niiden kuuleminen ei näet mielestäni ainakaan ole omiansa johtamaan nuorukaisia siveelliseen malttiin. Mutta jos ne tuottavat muuta hupia, niin sitä ei ole kummeksittava. Vai miltä sinusta näyttää? Juuri niin, hän vastasi. Neljäs edelleen, kun runoelmassa kerrotaan viisaimman miehen lausuneen, että hänestä kaikkein ihaninta on, kun liha, leipä se peittää. Pöytiä kukkuranaan, sekomaljast ahkera airut. Viiniä ammentaa, pikareihin kaatavi, kantaa, yksitoista. Niin tokkohan sellaisen kuuleminen edistää nuorukaisen siveellistä malttia. Taikkapa lause vaan kamalimpa on kuolo ja kohtalo nääntyä nälkään, 12. Entä, kun Tseuksesta kerrotaan, mitenkä hän lemmennautinnon himon vuoksi unhottaa kaiken, minkä hän, ollessaan yksin valveilla muiden jumalien ja ihmistenkin nukkuessa, on suunnitellut, ja herran nähdessään joutuu niin suunniltaan, ettei edes tahdo mennä makukammionsa, vaan mielummin halua yhtyä hänen paljalla maalla, ja sanoo ei edes silloin kun. Ensimmäistä he kertaa lempien yhtyi varkain vanhemmilt. olleensa niin kiihkeän himon vallassa. Eikä ole myöskään hyväksyttävä niitä kahleita, joihin Hefaistos kytkee Areen ja Afroditen toisen samanlaisen seikkailun vuoksi, 13. Ei, Zeus sen tietäköön, hän sanoi, ei se minusta ole nuorille terveellistä kuulla. Mutta jos arvokkaat miehet sanoin tai teoin osoittavat lujaa kestäväisyyttä kaikissa kohtaloissa, niin sitä on katseltava ja kuunneltava, niin kuin esimerkiksi tämmöistä, 14. Rintaans urho jo löi, sydämelleen hilliten haastoi. Kestäys vain, sydän. Sait katalampiakin sinä kestää. Kaikin mokomin, hän sanoi. Ei tietenkään saa sallia miestemme olla lahjoille alttiita eikä rahanhimoisia ei mitenkään. Eikä ole heille laulettava, että muka. Korkeat valtiahat, jumalatkin lahjovi lahja, 15. Eikä ole kiitettävä akilleuksen hoitaja Voiniksia, eikä sanottava hänen puhuneen oikein neuvoissaan akilleusta auttamaan akhajeja, kunhan sai lahjoja, mutta ilman lahjoja pysymään vihassaan. Emmekä tule uskomaan emmekä myöntämään, että Akhilleus itse oli niin rahanahne, että otti lahjoja Agamemnonilta ja luovutti Hektorin ruumiin, kun sai siitä maksun, mutta ei muussa tapauksessa tahtonut sitä tehdä. Onhan kerrassaan väärin, jos sellaista ylistää. Ei ole hurskastakaan, sanoin, homeroksen tähden minun on vaikea se lausua, ei ole hurskastakaan kertoa sellaista Akhilleuksesta ja uskoa sitä, kun muut sitä kertovat, eikä myöskään, että hän sanoi Apollonille. Mieleni, kauasampuja, veit, pahintaivahisista. Sulle sen tottama kostaisin, jos vain olisi valta 16 ja ettei hän totellut jokea, 17 vaikka tämä oli jumalolento, vaan oli valmis taisteluun häntä vastaan samoin oli epähurskasta, että hän, vaikka hänen hiuksensa olivat jo vihityt toisen joen, Sperkheoksen, omaisuudeksi, sanoi. Saakoon sankari Patroklos, nämä suortuvat myötään. Vieläpä että hän pani tämän toimeen, sitä ei saa uskoa ja Hektorin laahaamista Patrokloksen hautakummun ympäri ja vangittujen trojalaisten teurastamista roviolla, näitä juttuja emme tule myöntämään tosiksi, emmekä myöskään tule sallimaan meikäläisten uskoa, että Akhilleus, Jumalattaren ja Peleuksen, mitä järkevimmän miehen, Tseuksen pojanpojan, poika, jonka tuo ylen viisas Keiron oli kasvattanut, 18. Oli siinä määrin sekava, että poti kahtavastakkaista tautia, halpamaista rahanhimoa ja taas toiselta puolen ylimielisyyttä jumalia ja ihmisiä kohtaan. Oikein puhuttu, hän sanoi. Viides. Älkäämme siis myöskään uskoko, älkäämmekä salliko kerrottavan, että Heseus, Poseidonin poika ja Peirithos, Tseuksen poika, ryhtyivät noihin kauheihin ryöstöihin. 19, taikka että kukaan muu Jumalan poika ja muinaissankari eli puolijumala on juljennut tehdä sellaisia peloittavia ja jumalattomia töitä, kuin nyt valheellisesti heistä kerrotaan, vaan pakottakaamme runoilijat sanomaan joko, että ne teot eivät olleet noiden miesten tekemiä taikka, että he eivät olleet jumalten poikia, mutta älkäämme salliko heidän väittää kumpaistakin. Eivätkä saa koettaa uskotella nuorukaisillemme, että jumalat siittävät pahaluontoisia sikiöitä ja että muinaissankarit, eli puolijumalat, eivät ole ihmisiä paremmat sillä, niin kuin jo sanoimme, 20 sellainen ei ole hurskasta eikä totta. Osoitimme näettä annoin mahdottomaksi sen, että Jumalista syntyisi pahaa. Kuinkas muuten? Ja tietenkin se on turmiollista niille, joille sitä kerrotaan. Sillä jokainen tulee pitämään pahuttansa anteeksi annettavana, kun hän on vakuutettuna siitä, että sellaista tekevät ja ovat tehneet myöskin. Jumalain lähimmät, Seustaaton omaa heimoa, jonka alttar, on huipul idan yläilman hohteessa. Ne, joilla on jumalveri heikkenemätön, kaksikymmentä. Sen tähden on tehtävä loppu sellaisista taruista, jotteivät synnyttäisi nuorukaisissamme vahvaa taipumusta kehnouteen. No ihan niin on, hän sanoi. Mikä puoli asiasta on vielä jäänyt meiltä selvittelemättä, määritellessämme, mimmoista on puhuttava, mimmoista ei on näet jo lausuttu, millä tavoin tulee puhua jumalista sekä daimoneista, muinaissankareista ja hadeen seikoista. Aivan niin. Eikö siis ole vielä selvitettävänä, millä tavoin on puhuttava ihmisistäkin? Ilmeisesti. Mutta hyvä ystävä, sitähän on meidän tällä haavaa mahdoton määrätä. Mitenkä niin? Sen tähden, että, luullakseni, tulemme väittämään, että runoilijat ja kertojat esittävät tärkeimmät ihmisiä koskevat asiat väärin. He näet sanovat monen olevan väärämielisen, mutta silti onnellisen ja oikeamielisten olevan onnettomia ja vääryyden teon tuottavan etua, jos se vain pysyy salassa, ja että oikeamielisyys on toisen etu, mutta oma vahinko. Me taas tulemme kieltämään sellaista puhetta ja säätämään, että on laulettava ja kerrottava ihan vastakkaista. Vai etkö luule niin käyvän? Vieläpä sen tiedän varsin hyvin. Jos siis myönnät minun puhuneen oikein, niin saatan kaiketi sanoa sinun myöntäneen, että olemme löytäneet sen, mitä nyt pitkin aikaa olemme etsineet. Olettamuksesi pitää paikkansa, hän sanoi. Mutta siitä, että tulee puhua tämänmukaisesti ihmisistä, siitähän voimme sopia vasta silloin, kun olemme päässeet selvyyteen siitä, minkä luontoinen oikeamielisyys on, sekä siitä, että se olemukseltaan on oikeamieliselle edullinen, huolimatta siitä, pidetäänkö häntä oikeamielisenä vai eikö, 21. Se on kerrassaan totta, hän vastasi. Kuudes keskustelumme runojen ja tarinain sisällyksestä päättyköön tähän. Mutta sen jälkeen on ymmärtääkseni tutkittava muotopuolta, ja kun sen olemme tehneet, tulemme olemaan kaikin puolin selvillä niin hyvin siitä, mitä on puhuttava kuin siitä, kuinka on puhuttava. Siihen Adeimantos lausui, en ymmärrä, mitä tällä tarkoitat. Siksipä juuri on siihen ryhdyttävä, sanoin. Ymmärrät kenties paremmin tällä tavoin, eikö kaikki, minkä tarujen kertojat tai runoilijat esittävät, ole kertomusta entisistä tai nykyisistä tai tulevista asioista. Mitähän se olisi muuta? Hän sanoi. No, eivätkö he niitä esitä joko yksinkertaisesti kertomalla tai jäljittelemällä tai molemmilla tavoin? Tähänkin, hän sanoi, kaipaan selvempää selitystä. Olen nähtävästi naurettava ja sekava opettaja, sanoin. Teen sen tähden taitamattomain puhujain tavoin, en ryhdy asiaan sen kokonaisuudessa, vaan erotan siitä jonkin osan ja koetan siinä selvittää mitä tarkoitan. Vastaa siis minulle, tiedät hän Iljaan alun, jossa runoilija kertoo, mitenkä Kryses pyysi Agamemnonia päästämään vapaaksi hänen tyttärensä, mutta Agamemnon vihastui, ja Kryses, kun ei saavuttanut päämääräänsä, rukoili Apollonia rankaisemaan Akhaijeja. Kyllä tiedän. Muistathan säkeet. Hän pyysi Akhajien kaikkien essä. Itse Patreon poikien muist yli, kansojen päitten, 22. Ja tiedät, että näihin säkeisiin asti runoilija puhuu itse, eikä edes koetakaan kääntää ajatustamme toiseen suuntaan, niin että pitäisimme puhujana ketään muuta kuin häntä itseään mutta sen, mikä sitten seuraa, sen hän lausuu ikään kuin itse olisi kryses, ja koettaa kaikin mokomin saattaa meitä siihen käsitykseen, että puhujana ei ole homeros vaan uhripappi, tuo vanhus. Ja jotakuinkin niin hän on laatinut koko kertomuksensa niin hyvin Ilionin kuin Ithakan ja koko Odyssean tapahtumista. Aivan niin, hän vastasi. Eikö hänen esityksensä ole kertomusta, niin hyvin, kun hän kulloinkin kertoo ihmisten puheita, kuin myöskin milloin hän kertoo sitä, mikä on puheiden välillä? Kuinkas muuten? Mutta, kun hän lausuu sanansa ikään kuin olisi joku muu henkilö, emmekö silloin sano hänen koettavan tehdä omaa puhettansa mikäli mahdollista sen henkilön puheen mukaiseksi, jonka hän on sanonut rupeavan puhumaan? Niin sanomme, kuinkas muuten? No eikö se, että joku tekeytyy joko ääneltään tai liikkeeltään toisen mukaiseksi, ole sen henkilön jäljittelemistä, jonka mukaiseksi hän tekeytyy? Kuinkas muuten? Sellaisessa tapauksessa hän ja samoin muutkin runoilijat näyttävät laativan esityksensä jäljittelemällä. Aivan niin. Jos taas runoilija ei missään kohden piilota omaa itseänsä, niin on kai koko hänen runoutensa ja kertomuksensa saatu aikaan ilman jäljittelyä. Mutta jottet sanoisi, ette et taaskaan ymmärrä, niin selitän kuinka tämä voi tapahtua. Jos Homeros, kerrottuaan, että Kryses oli saapunut ja tuonut tyttärensä lunnaat, ja että hän rukoili Akhaeja ja varsinkin kuninkaita, ei sen jälkeen puhuisi ikään kuin Kryseeksi muuttuneena, vaan yhä edelleen Homeroksena, niin tiedät, ettei se olisi jäljittelyä, vaan suoraa kertomusta. Ja se olisi käynyt jotakuinkin tähän tapaan, esitän sen suorasanaisesti, sillä minussa ei ole runoilija, uhripappi tuli ja toivotti heille, että jumalat soisivat heidän valloittaa Trojan ja onnellisesti päästä koteihinsa, ja pyysi heitä päästämään hänen tyttärensä vapaaksi, siten että ottaisivat vastaan lunnaat ja kunnioittaisivat jumalaa. Ja, kun hän oli tämän sanonut, säälivät häntä muut ja kannattivat hänen pyyntöänsä, mutta Agamemnon julmistui ja käski hänen heti poistua ja olla toiste palaamatta. Muussa tapauksessa näet eivät valtikka ja Jumalan seppeleet voisi häntä suojella, ja lisäsi, että ennen kuin Kryseen tytär päästettäisiin vapaaksi, oli tämä vanheneva arkoksessa kuninkaan luona. Sekä käski papin poistua ja olla häntä enää ärsyttämättä, jos mieli eheänä päästä kotiinsa. Kuullessaan tämän vanhus pelästyi ja poistui sanaa sanomatta. Mutta kun oli loitonnut leiristä, palvoi hän Apollonia, mainiten häntä hänen eri nimillään, ja muistutti hänelle mitenkä hän joskus oli saattanut joko temppeleitä rakentamalla tai teuraita uhraamalla auliisti tehdä Jumalalle mieleen ja vaati siitä vastalahjaa. Ja kaiken tämän nojalla hän rukoili Jumalaa nuolillaan kostamaan Akhaeille hänen kyynelensä. Tällä tavoin, ystäväni, sanoin, laaditaan yksinkertainen kertomus ilman jäljittelyä. Ymmärrän, hän vastasi. Seitsemäs. Sinun tulee siis ymmärtää, että kun joku poistaa lausuntojen välillä olevat runoilijan sanat ja säilyttää vuoropuhelut, siitä sukeutuu päinvastainen esitystapa. Tämänkin ymmärrän, hän sanoi, tällainen on tragedian laita. Ymmärrät minua ihan oikein sanoin, ja luulenpa jo saavani sinulle selväksi sen, jota äsken en osannut selvittää, sen nimittäin, että runoutta ja tarujen esitystä on eri lajeja. Yksi, jota suoritetaan yksinomaan jäljittelemällä, se on niin kuin itse sanot, tragedia ynnä komedia, ja toinen, jota suoritetaan runoilijan omalla kertomuksella. Tämän lajin sinä saatat parhaiten löytää Dithyrampista 23 ja kolmantena. Taas se, jossa käytetään molempia keinoja ja jota tavataan eepillisessä runoudessa sekä myöskin modesti muussakin runoudessa, jos minua nyt ymmärrät. Nytpä ymmärrän, hän sanoi, mitä silloin tarkoitit. No muistelehan, mitä sitä ennen sanoin, että kysymys siitä, mitä on kerrottava, jo oli loppuun käsitelty, mutta että vielä oli tarkastettava, kuinka oli kerrottava. Kyllä muistan. No juuri tätäpä tarkoitin, että nimittäin oli sovittava siitä, sallimmeko runoilijan esittää esitettävänsä jäljittelemällä, vaiko osittain jäljittelemällä, osittain jäljittelemättä, ja mitä siinä tapauksessa olisi kummallakin tavalla esitettävä, vai emmekö salli jäljittelyä ollenkaan. Arvaan, hän sanoi, sinun pitävän silmällä sitä kysymystä, päästämmekö tragedian ja komedian kaupunkiimme vai emmekö. Niin kai vastasin, ja kenties vielä enemmänkin, en näet vielä tiedä, mutta mihin puhelumme meidät tuolla tavoin viepi, sinne meidän on kuljettava. Mainiosti sanottu, hän lausui. Harkitsehan siis, Adeimantos, tätä kysymystä, tuleeko vartijaemme 24 olla jäljittelijöitä vai eikö? Vai seuraako tämäkin siitä, johon taannoin 25 tultiin, siitä nimittäin, että kukin yksilö saattaa kunnollisesti harjoittaa yhtä tointa, mutta ei useita, vaan että jos joku tällaista yrittää, hän tavoitellessaan useita asioita ei saavuta ainoatakaan niin, että siinä olisi etevä. Juuri niin hänen käy. No eikö sama ole sanottava jäljittelystäkin, nimittäin ettei sama henkilö kykene jäljittelemään useita asioita kunnollisesti niin kuin hän voi yhtä. Ei tietenkään kykene. Tuskinpa siis kukaan voi harrastaa mitään arvokasta tointa ja samalla jäljitellä useita asioita sekä olla taitava jäljittelijä, sillä eiväthän samat henkilöt voi yhtä aikaa kunnollisesti harjoittaa edes kahta jäljittelylajia, jotka näyttävät olevan lähellä toisiaan, esimerkiksi se pitää komediaa ja tragediaa. Vai etkö juuri äsken sanonut näitä molempia jäljittelyiksi? kyllä ja totta puhut sanoessasi, etteivät samat henkilöt pysty molempiin. Eikä tietenkään kukaan voi olla yhtä aikaa Rapsodi 26 ja näyttelijä. Se on totta. Eivätkä samat henkilöt voi edes olla näyttelijöinä sekä komedioissa että tragedioissa, ja kaikki nämä taiteet ovat kuitenkin jäljittelyjä, vai eivätkö ole? Jäljittelyjä ovat. Ja näyttääpä minusta, Adeimantos, siltä, kuin ihmisluonto jakaantuisi vielä näitä pienempiin lajeihin niin, että se yhtä vähän kykenee kunnollisesti jäljittelemään useita jäljiteltäviä kuin suorittamaan itse kunnollisesti niitä tekoja, joiden kuvia jäljitelmät ovat. Ihan oikein, hän sanoi. Kahdeksas, jos siis pysymme alkuperäisessä väitteessämme, siis siinä, että vartijaimme tulee olla vapaat kaikista muista ammateista, ja että heidän ammattinaan on oleva kerrassaan tarkka huolenpito valtiomme vapaudesta, ja etteivät saa harrastaa mitään muuta, sellaista, mikä ei tähtää siihen, niin eivät kai saa tehdä eivätkä jäljitellä mitään muuta, 27. Ja jos mitään jäljittelevät, niin jäljitelkööt hamasta lapsuusiästä sellaista, mikä sen ammatin harjoittajille sopii, jäljitelkööt urhoollisia, itsensä hillitseviä, puhtaita, vapaita miehiä ja kaikkea senlaatuista, mutta sellaista, mikä ei sovi vapaalle miehelle, älkööt tehkö, älköötkä olko taitavia sellaisen jäljittelemisessä, älköötkä jäljitelkö mitään muutakaan rumaa, jotte jäljittelystä sukeutuisi heihin toden totta niitä ominaisuuksia, joita jäljittelevät. Vai etkö ole huomannut, että jäljitteleminen, jos sitä lapsuudesta asti yhä edelleen jatketaan, muuttuu tottumukseksi ja luonteeksi, joka ilmenee niin hyvin ruumiillisessa asussa ja äänessä kuin ajatustavassakin? Ihan varmaan hän vastasi. Emme siis tule sallimaan, sanoin, että ne, joista väitämme huolehtivamme ja joista sanojemme mukaan on tultava kunnon urhoja, matkivat naista, vaikka ovat miehiä, joko nuorta tai vanhaa, joko miestään toruvaa vaimoa tai naista, 28, joka, rehennellen siksi että muka on onnen suosikki, kiistelee jumalia vastaan, taikkapa naista, joka on onnettomuuden ja surujen ja itkujen vallassa. Eikä tule kysymykseenkään, että he saisivat matkia sairasta tai rakastunutta tai synnytystuskissa olevaa naista. Kerrassaan oikein puhuttu, hän vastasi. Eivätkä saa jäljitellä orjattaria, eivätkä orjia, jotka tekevät orjan töitä. Eivät sitäkään. Eivätkä tietenkään pahoja ihmisiä, pelkureja ja sellaisia, jotka toimivat päinvastoin kuin nyt olemme vaatineet, sellaisia, jotka panettelevat ja pilkkaavat toisiansa ja puhuvat rivoja. Humalassa tai selvinä, taikka sanoin, ja töin tekevät itselleen ja muille kaikkea pahaa, jota sellaisten on tapa tehdä. Eikä kasvattajamme mielestäni ole totutettava matkimaan hulluja, ei sanoin eikä töin. Täytyy näet kyllä tuntea hulluja ja kehnoja miehiä ja naisia, mutta ei saa itse tehdä mitään sen tapaista eikä sitä jäljitellä. Se on ilmeinen tosi, hän sanoi. Entä edelleen? kysyin onko jäljiteltävä takovia seppiä tai muun ammattityön tekijöitä. Tai sotalaivain soutajia tai sinnalisteja, jotka näille ilmoittavat soutotahdin tai mitään muuta senlaatuista väkeä. No kuinka se olisi sallittava, hän vastasi, ihmisille, joilla ei ole lupa edes kääntää huomiotansa mihinkään sellaiseen. Entä kuinka sonkaan, tulevatko sitten matkimaan hirnuvia hevosia ja mylviviä sonneja, virtojen kohinaa ja meren pauhinaa ja ukkosen jylinää ja kaikkea sellaista? 29. Onhan heiltä kielletty sekä hulluus että hulluuden matkiminen. Jos siis ymmärrän mitä tarkoitat, sanoin, niin on olemassa sellainen sanonta ja esitystapa, jota tosialo ja kunnollinen mies käyttää esitettäväänsä esittäessään, kun hänellä on itsellään jotakin sanottavana, ja taas toinen, siitä eroava laji, josta se, joka synnynnäiseltä luonteeltaan ja kasvatukseltaan on vastakkaista laatua, aina pitää kiinni ja jota hän kaiketi taitaa käyttää esitettäväänsä esittäessään. Mitkä nämä lajit ovat? Hän kysyi. Arvelen, vastasin, että kunnon mies, kun hän kertomusta esittäessään tulee jonkun jalon miehen sanaan tai tekoon, mielellään esittää sen ikään kuin itse olisi se mies, ja ettei häntä hävetä sellainen matkinta, ja etupäässä hän matkii jaloa miestä sellaisena kuin tämä esiintyy varmasti ja viisaasti toimiessaan, mutta harvemmin ja vähemmin sellaisena kuin hän on. Kun häntä horjuttaa joko sairaus tai humala tai jokin muu turma. Kun hän taas esityksessään tulee henkilöön, joka ei ole hänen arvonsa mukainen, niin hän, luulenma, ei halua tosissaan tekeytyä hänen, tuon kehnomman, laatuiseksi, paitsi kenties hetkeksi, kun tuo henkilö tekee jotakin kunnollista, vaan häntä hävettää, sillä hän ei ole harjaantunut sellaisten jäljittelemiseen ja hänelle on myöskin vastenmielistä tekeytyä kehnompien kaltaiseksi, jollei leikin vuoksi, koska hän mielessään halveksii heitä. Niin tietenkin, vastasin. Yhdeksäs, hän tulee siis käyttämään sellaista esitystapaa, jota äsken kuvasimme Homeroksen sankarirunoilmista puhuessamme, ja hänen esityksessään tulee siis olemaan kumpaistakin lajia, niin hyvin jäljittelevää kuin yksinkertaisesti kertovaa, mutta jäljittelyllä on laajassa esityksessä oleva vain vähäinen osuus. Vai puhunko väärin? Et suinkaan, hän vastasi, vaan juuri senlaatuinen täytyy tällaisen puhujan esitystavan olla mutta se taas sanoin joka ei ole tällainen hän tulee kuta kehnompi hän on sitä enemmän matkimaan kaikkea eikä pitämään mitään arvollensa sopimattomana Niinpä hän rupeaa ihan tosissaan lukuisain ihmisten kuulen matkimaan kaikkia ääniä, niitäkin, jotka äsken mainitsimme, ukkosen ylinää ja tuulten vinkunaa ja rakeiden ratinaa ja pyöränakselien ja vinttien kitinää ja torvien, huilujen ja pillien ja kaikkien soittimien ääniä, vieläpä koirien haukuntaa, lampaitten määkinää ja lintujen kirkunaa. Ja hän tulee esittämään esitettävänsä yksinomaan matkimalla, niin hyvin äänin kuin elein, taikka sitten on. Hänen esityksessään oleva vain pienoinen määrä varsinaista kertomusta. Eikö niin? Tämänkin täytyy olla niin, hän vastasi. No nämäpä juuri, sanoin, ovat ne kaksi esityksen lajia, joista puhuin. Ne ne tietenkin ovat, hän sanoi. Noovathan toisessa näistä lajeista vaihtelut vain vähäiset, ja jos joku antaa sanottavalleen sopivan äänensävyn 30 ja rytmin, niin hän saattaa, oikeata esitystapaa noudattaessaan, lausua lausuttavansa miltei kokonaan juuri sen äänensävyn mukaisesti ja tyytyä yhteen ainoaan äänensävyyn, sillä vaihteludan ovat vähäiset. Ja samoin hän voi pysyä jotensakin yhtäläisessä rytmissä, vai mitenkä. Niin tietysti on asian laita. Entä edelleen, eiköhän taas toinen lajipäinvastoin tarvitse kaikkia äänilajeja ja kaikkia rytmejä, jos näet esityksen on oltava oikean luonteensa mukainen, siihen, kun sisältyy kaikenlaisia vaihtelevia muotoja. Juuri niin on asian laita. No eiköhän ole niin, että kaikki runoilijat ja kaikki, jotka jotakin suullisesti esittävät, joutuvat käyttämään joko toista tai toista esitysmuotoa, taikka sellaista, jossa on molemmat sekoittuneina. Sehän on välttämätöntä, hän vastasi. Mitä siis teemme? Kysyin. Päästämmekö valtiomme kaikkien näiden esitysmuotojen käyttäjät vai ainoastaan ne, jotka käyttävät jompaa kumpaa esitysmuotoa, vaiko sekalajin käyttäjät? Jos minun mielipiteeni voittaa, hän vastasi, päästämme siihen sen, mikä ilman sekoitusta jäljittelee kunnon ihmistä mutta Adeimantos onhan sentään sekatyylilläkin viehätyksensä ja poikia ja näiden kaitsijoita ja vieläpä suurinta ihmisjoukkoakin viehättää paljon enemmän kuin mikään muu esitystapa juuri se, mikä on sinun valitsemasi tyylin vastakohta. Niin, onhan sillä hyvinkin suuri viehätysvoima. Tietenkin, sanoin, tarkoittanet, ettei se sovellu meidän yhteiskuntaamme, sen tähden ettei meidän luonamme ole kaksinaista eikä moninaista miestä, onhan näet yhteiskunnassamme jokaisella vain yksi ainoa toimi. Niin, eihän se siis siihen sovellu. Juuri tästä syystähän tällainen yhteiskunta on ainoa, jossa tapaamme suutarin suutarina emmekä sen ohessa laivan ohjaajana, ja maanviljelijän maanviljelijänä emmekä sen ohessa tuomarina, ja soturin soturina emmekä sen ohessa rahanansaitsijana, ja kaikki muut samaten vai kuinka. Totta puhut, hän vastasi. Jos siis valtiomme saapuu mies, joka on. Niin viisas, että hän osaa tekeytyä minkälaiseksi tahansa ja jäljitellä vaikka mitä, ja hän haluaa esiintyä itse ja esittää runojansa, niin me kaiketi kumarramme häntä pyhänä ja ihailtavana ja viehättävänä ihmisenä, mutta samalla ilmoitamme, ettei meidän valtiossamme ole hänen kaltaistaan miestä ja ettei sellaisen ole luvallista siellä olla. Ja voideltuamme hänen päätänsä hajuvoiteella ja seppelöityämme häntä villakääreillä, 31, lähetämme hänet menemään toiseen valtioon mutta itse kai käytämme hyötymme vuoksi yksitotisempaa ja vähemmän viehättävää runoilijaa ja tarujen kertoja, joka meille jäljittelee kunnon miehen puhetapaa ja lausuu lausuttavansa noiden perusnormien mukaan, jotka heti alussa, 32, silloin, kun soturiemme kasvatukseen ryhdyttiin, sääsimme noudatettaviksi. Niin kai teemme, hän vastasi, jos se on meidän vallassamme. Olemme siis kaiketi, minä sanoin, nyt loppuun asti käsitelleet sitä muusain taiteen osaa, joka kohdistuu kertomuksiin, ja taruihin, on näet selvitetty mitä on puhuttava, ja millä tavoin. Niin minustakin, hän vastasi. Kymmenes, no eiköhän tämän jälkeen, minä kysyin, ole vielä käsiteltävä laulun ja melodiain laatua. Ilmeisesti no eivätköhän kaikki jo älynne, mitä meidän on sanottava siitä, mimmoisia niiden tulee olla, jos tahdomme pysyä sopusoinnussa tähän asti sen perustelumme kanssa. Siihen Glaukon sanoi naurahtain, minäpä, hyvä Sokrates, en taida olla noita kaikkia, en näet pysty tällä hetkellä päättämään, mimmoisia niiden mielestämme tulee olla, mutta on minulla tosin siitä aavistus. Joka tapauksessa, lausuin, voit sentään ensiksi todeta, että laulussa on kolme ainesta, sana, sävel ja rytmi. Niin, sen verran voin todeta, hän vastasi. Eikö siis ole niin, että se, mikä laulussa on sanaa, ei eroa laulamat omasta sanasta, eikö sitä lausuttaessa tule noudattaa samoja normeja, jotka äsken 33 mainitsimme, ja noudattaa niitä samalla tavalla. Se on totta, hän vastasi ja tietenkin melodian ja rytmin tulee soveltautua sanan eli tekstin mukaan. Kuinkas muuten? Mutta olemmehan ilmoittaneet, 34, ettei puhutussa sanonnassa laisinkaan tarvita itkuja ja vaikeroimisia. Niinpä niin. No mitkä sävelajit ovat itkuun vetäviä, eli surunvoittoisia? Kerro minulle, sillä sinähän olet musikaalinen miksolyydialainen, sekalyydialainen, hän vastasi, ja pingoitettu lyydialainen ja näiden tapaiset sävellajit, 35. Eiköhän siis näitä ole hylättävä? Kysyin. Sillä nehän eivät edes kelpaa naisillekaan, nimittäin sellaisille, joiden on oltava kunnollisia, saatikka sitten miehille. Juuri niin. No juopumus ja velttous ja laiskuus vartijoille kerrassaan sopimattomat. Kuinkas muuten? Mitkä sävelajit siis ovat veltot ja juominkeihin soveltuvat? On eräitä ionialaisia ja lyydialaisia sävellajeja, hän vastasi, joita sanotaan hölliksi eli veltoiksi. No voitkohan, hyvä ystävä, mitenkään käyttää niitä äänilajeja sotaisia miehiä varten? En suinkaan, hän vastasi, vaan jäljellä kai ovat ainoastaan doorilainen ja frygialainen sävellaji. En sävellaja ja tunne, sanoin, vaan säilytä se sävellaji, mikä saattaa arvokkaalla tavalla jäljitellä sen miehen äänteitä ja äänenpainoja, joka on urhoollinen niin hyvin sodan toimissa kuin jokaisessa väkipakon alaisessa tehtävässä, ja joka, kun hänen käy huonosti, ja hän joko kulkee haavoja ja kuolemaa kohti tai on joutunut johonkin muuhun tukalaan asemaan. Kaikissa sellaisissa tiloissa lujana ja vankkumattomana pitää puoliansa kohtaloa vastaan ja säilytä niin ikään toinen sävellaji, jota hän käyttää ollessaan rauhallisessa, omaehtoisessa toimessa, jossa ei ole väkivaltaista pakkoa, joko hän sitten koettaa taivuttaa jotakin johonkin tai pyytää joltakin jotakin, kääntyen rukouksella Jumalan tai opetuksella ja kehoituksella ihmisen puoleen. Tai päinvastoin kuuntelee toisen pyyntöä tai opetusta tai taivuttelua, ja sellaisella menettelyllä on saavuttanut menestyksen, mutta ei ole ylimielinen vaan kaikissa näissä toimissa menettelee maltillisesti ja siivosti ja tyytyy saavuttamiinsa tulokseen. Nämä kaksi sävellajia, väkipakkoa ilmaisevan ja omaehtoisuutta ilmaisevan, jotka parhaiten jäljittelevät onnettomien, onnellisten, maltillisten, urhoollisten miesten ääniä, ne säilytä. Pyydäthän minua, hän huomautti, säilyttämään juuri niitä sävellajeja, jotka äsken mainitsin, etkä muita. Niin ollen, sanoin, emme tule laulujamme varten tarvitsemaan monilukuisia kieliä emmekä kaikkien sävelajien yhdistelmiä, 36. Niin minusta näyttää, hän vastasi. Emme siis tule elättämään harppujen, pektissoittimien ja kaikenlaisten monikielisten ja moniäänisten soittimien rakentajia. Ei siltä näytä. Entä edelleen, tuletko päästämään valtiomme huiluntekijöitä tai huilunsoittajia? Vai eikö huilu ole monikielisin kaikista soittimista, ja eivätkö monisäveliset soittimet juuri matki huilua, 37. Sehän on selvää, hän vastasi. Jäljelle jäävät siis lyyra, sanoin, ja kitara, ja niitä on hyvä käyttää kaupungissa, maalla taas saattaa paimenilla olla jokin pilli. Siihen hän perustelumme viittaa, hän sanoi. Emmekä, sanoin, tee mitään outoa valitessamme Apollonin ja hänen soittimensa Marsiaan ja hänen soittimiensa edellä, 38. Totta Zeus, hän vastasi, emme minun mielestäni. Ja niinpä olemme, kautta koiran, 39 sanoin, huomaamattamme taaskin puhdistaneet valtion, jonka äsken sanoimme viettävän ylellistä elämää. Siinäpä olemme menetelleet viisaasti, hän vastasi. 11. Ottakaamme siis ja jatkakaamme puhdistus loppuun asti. Sävelajien jälkeen näet seuranneese, mikä meillä oli sanottavana rytmeistä, nimittäin ettei ole tavoiteltava kirjavaa rytmin vaihtelua eikä monenlaatuisia tahtimuotoja, vaan katsottava, mitkä säädyllisen ja urhoollisen elämän rytmit ovat, ja, kun nämä on havaittu, pakotettava poljento ja sävel mukautumaan senlaatuisen miehen puheen mukaan, mutta ei puhetta poljennon ja sävelen mukaan. Mutta sinun asianasi on ilmoittaa, mitkä nämä rytmit ovat, niin kuin sävellajitkin mainitsit. Mutta Zeus tietää, Glaukon vastasi, etten osaa sitä sanoa. Että näet on joitakin rytmilajeja, luvultaan kolme, neljäkymmentä, joista eri säemuodot sukeutuvat, niin kuin sävelin nähden on neljä perussuhdetta, joista kaikki sävellajit koituvat, sen olen kyllä huomannut, ja sen verran voin siis sanoa mutta mimmoiset ne rytmilajit ovat, joissa minkinlainen elämänlaatu kuvastuu, sitä en tiedä sanoa. No siitä tulemme neuvottelemaan Damonin 41 kanssa, sanoin, siitä nimittäin, mitkä rytmit ovat halpamielisyyden ja röyhkeyden tai hulluuden ja muun kehnouden tähtimuodot, ja mitkä taas on varattava päinvastaisten mielenlaatujen ilmaisemiseksi. Olen hämärästi muistavinani kuulleeni hänen mainitsevan sekä jonkin yhdysperäisen asetanssirytmin 42 että daktili ja sankarirunorytmin ja järjestäneen ne, en voi sanoa millä tavoin, ja asettaneen yhtä suuren tahtiosan nousuun ja laskuun niin, että rytmi voi päättyä sekä lyhyen että pitkään, ja luullakseni hän mainitsi iambin ja erään toisen tahdin. Nimittäin trokeen ja määräsi niille pitkät ja lyhyet tahdin osat ja luulenpa, että hän muutamissa näissä moitti ja kiitti tahdin nopeusmäärää tempoa yhtä paljon kuin itse rytmejä, taikkapa sitten jotakin rytmin ja nopeusmäärän yhteensovitelmaa, en näet osaa sanoa. Mutta nämä seikat lykättäköön Damonille, sillä niiden selvitteleminen vaatisi sangen pitkällistä tutkimusta. Vai oletko sinä toista mieltä? En mitenkään, sen seus tietäköön mutta sen ainakin voit todeta, että hyvän ja huonon rytmin seurauksena on kaunis ryhti ja sen vastakohta. Kuinkas muuten? Mutta noudattaapa hyvä rytmi jaloa sanontaa, mukautuen siihen, ja huono rytmi päinvastaista sanontaa, ja samaten sopusointu ja epäsointu, koska, niin kuin äsken huomautettiin, rytmi ja säveläji mukautuvat sanan mukaan, mutta sana ei niiden mukaan. Niin, hän sanoi, tuleehan niiden mukautua sanan mukaan. Entä mitä on sanottava sanonnan laadusta, kysyin, sekä puheesta. Eivätkö ne noudata sielun luonnetta? Kuinkas muuten? Ja nuo muut taas mukautuvat sanonnan mukaan. Niin. Jalosanonta siis ja sopusointu ja kaunis ryhti ja hyvä rytmi johtuvat hyväluontoisuudesta, 43, en tarkoita sitä hyväluontoisuutta, mikä on tyhmyyttä, jota lievennellen sanomme hyväluontoisuudeksi, vaan sitä mielenlaatua, mikä luonteen puolesta toden totta on hyvä ja jalo. Aivan niin, hän vastasi. Eikö siis nuorukaistemme ole kaikessa pyrittävä näihin eri kauneusarvoihin, 44, jos mieli heidän suorittaa oma tehtävänsä? Niihin on siis pyrittävä. Mutta niitähän on kai täynnä maalaustaide ja kaikki sen tapainen taidetyö, niitä on täynnä kudonta ja kirjailu, rakennustaide ja kaikki muiden esineiden valmistus, vieläpä ihmisruumiin ja muiden elollisten syntyperäinen luonto. Näissä kaikissa näet on jaloa ryhtiä tai kehnoa ryhtiä. Ja kehnoryhti, ja epärytmi ja epäsointuisuus ovat kehnon puheen ja kehnojen tapojen sisaria ja päinvastaiset ominaisuudet taas näiden vastakohdan, toisin sanoen terveen ja jalonluonteen sisaria, jotka tätä kuvaavat. Niin on, hän sanoi, kaikin puolin. 12. No tuleeko meidän siis pitää silmällä ainoastaan runoilijoita ja pakottaa heidät luomaan teoksiensa jalonluonteen kuvan taikka sitten olemaan ollenkaan runoilematta meidän luonamme? Vai onko pidettävä silmällä muitakin taitomiehiä ja estettävä heidät esittämästä joko elävien olentojen kuvissa tai rakennuksissa tai missään muussa taidetyössä tuota pahantapaista ja kuritonta ja halpamaista ja epämuotoista? Ja onko sitä taitomiestä, joka ei pysty näitä määräyksiä noudattamaan, kiellettävä harjoittamasta luonamme taidettaan, jotteivät vartijamme kasvaisi keskellä kehnouden kuvia, ikään kuin kelvottomalla laidunmaalla, ja päivittäin vähin erin noukkisi ja söisi monenlaisista kasveista monenlaista ja siten huomaamattaan kokoaisi omaan sielunsa yhtä, suurta pahaa? ja tuleeko meidän etsiä niitä taitomiehiä, jotka synnynnäisen lahjakkuuden nojalla kykenevät pääsemään jalon ja kauniin olemuksen perille, jotta nuorukaisemme ikään kuin terveellisellä seudulla asuen hyötyisivät kaikesta, miltä taholta vain kauniista teoksista lentäisi heidän näköönsä tai kuulonsa ikään kuin jokin tuulahdus, joka terveellisiltä paikoilta toisi terveyttä ja heti lapsuudesta alkaen heidän huomaamattaan. Ohjaisi heidät yhtäläisyyteen jalon sanan kanssa, saisi heidät sitä rakastamaan ja veisi heidät sopusointuun sen kanssa. Kylläpä sillä tavoin saisivat kerrassaan jaloimman kasvatuksen. No Glaukon kysyin, eiköhän musiikkiin eli muusain taiteeseeni kohdistuva kasvatus ole tehokkain siksi, että rytmi ja sävel painuvat parhaiten sielun sisimpään ja valtaavat sen voimakkaammin kuin mikään muu tuoden mukanaan jaloryhtisyyden ja tehden siten ihmisen jaloryhtiseksi, jos hänet on oikein kasvatettu, mutta vaikuttaen päinvastaiseen suuntaan, jos niin ei ole laita. Ja toiselta puolen senkin tähden, että se, joka on saanut oikean kasvatuksen sillä alalla, kaiketi on ylen herkkä huomaamaan sitä, mikä on puutteellista ja suoritukseltaan tai luonnostaan rumaa, eli epäjaloa, ja syystä tätä inhoten ylistää kaunista ja iloitsee siitä ja ottaa sen vastaan sieluunsa ja saa siitä ravintoa ja siten kehittyy jaloksi ja kunnolliseksi mutta toiselta puolen syystä moittii rumaa ja inhoa sitä jo hamasta nuoruudestaan, jo ennen kuin kykenee käsittämään järkiperustetta. Ja kun sitten järkiperuste on hänelle selvinnyt, niin eikö se, joka on tällä tavoin kasvatettu, tervehdi sitä suurimmalla ilolla, koska hän sen jo tuntee heimouden nojalla. Kyllä minä, hän vastasi, olen sitä mieltä, että kasvatus juuri näistä syistä perustuu muusain taiteeseen. Niin, samoin kuin vasta silloin olimme lukutaidossa perillä, kun tunsimme kirjaimet, joita on vain vähäinen lukumäärä, kaikkialla missä niitä on, eri paikkoihin sijoitettuina, emmekä niitä halveksineet, esiintyivätpä pienellä tai suurella alalla, ikään kuin niitä ei tarvitsisi huomata, vaan halukkaasti pyrimme ottamaan niistä selvää kaikkialla, tietäen, että me tulisi lukumiehiksi, ennen kuin olisimme sillä kannalla. Se on totta. Samoinhan emme tule tuntemaan kirjainten kuvaimia, jos ne jossakin tulevat näkyviin vesissä tai kuvastimissa, ennen kuin olemme oppineet tuntemaan itse kirjaimia, vaan siihen tarvitaan samaa taitoa ja opiskelua. Aivan niin. Juuri samoin, kautta jumalien, emme kai myöskään voi, sitä juuri tarkoitan, omaksua muusain taidetta, emme me itse eivätkä vartijat joiden sanomme olevan meidän kasvatettavinamme, ennen kuin tunnemme itse hillinnän ja urhoollisuuden, jalouden ja ylevämielisyyden ja kaikkien näiden sisarominaisuuksien sekä niiden vastakohtien. Muodot kaikissa eri paikoissa, missä ne esiintyvät, ja älyämme sekä niitä itseä että niiden kuvia siinä, missä niitä on, emmekä niitä halveksi, esiintyivätpä pienissä tai suurissa, vaan uskomme niiden perustuvan samaan taiteeseen ja harjoitukseen niin täytyy kuin täytyykin olla, hän vastasi. Eiköhän siis, sanoin, se, jossa yhtä aikaa on sielussaan kaunis luonne ja ulkonäössään sen kanssa yhdenmukainen ja sopusointuinen laatu, tämä, kun on samaa perusluontoa, eiköhän sellainen ihminen liene kaunein näky sille, joka kykenee näkemään. Kerrassaan kaunein. Ja onhan kaunein rakastettavin. Kuinkas muuten? Ja rakastaahan muusain taiteelle antautunut henkilö niitä ihmisiä, jotka ovat täydellisimmässä määrin sellaisia. Mutta jos joku on sopusointuisuutta vailla, niin tätähän ei kai rakastane. Ei, vastasi Klaukon, jos näet vajavaisuutta on sielussa, jos taas ruumiissa, niin hän saattaa sitä henkilöä sietää niin, että sittenkin häntä rakastelee. Ymmärrän, sanoin, että sinulla on taikka on ollut senlaatuinen poikalemmikki, ja olen samaa mieltä kuin sinä mutta sanohan minulle, onko siveellisellä maltilla, sofrosine ja äärimmäisellä hekumalla mitään yhteistä. Kuinka se olisi mahdollista? Hän sanoi. Hekumahan saa ihmisen järjeltään yhtä hyvin kuin kipukin. No onko sillä mitään yhteistä muun hyveen kanssa? Ei suinkaan. Entä julkeuden ja kurittomuuden kanssa? Kaikista enimmin juuri niiden kanssa. Voitko mainita mitään suurempaa ja kiihkeämpää hekumaa kuin sen, minkä lemmennautinto tuottaa? En, hän vastasi, enkä myöskään raivoisampaa. Ja oikea rakkaus on kai siinä, että itsehillinnällä ja muusain taiteen mukaisesti rakastetaan siveellistä ja kaunista. Juuri niin, hän vastasi. Oikeaan rakkauteen ei siis saa yhdistää mitään raivoisaa eikä sellaista, mikä on sukua hillittömyyden kanssa. Ei, Siihen ei siis saa yhdistää sellaista hekumaa, eivätkä rakastaja ja rakastettu, jos rakastavat oikealla tavalla ja oikealla tavalla ottavat rakkautta vastaan, saa olla missään tekemisissä sen kanssa. Kautta tseuksen, hän vastasi, sitä ei saa siihen yhdistää, Sokrates. Nähtävästi tulet siis perustettavan amme olevassa. Valtiossa säätämään sellaisen lain, että pojan rakastaja saa suudella lemmikkiään ja olla yhdessä hänen kanssaan ja hyväillä häntä sillä tavoin kuin jos poika olisi hänen oma poikansa, kauniin ja jalon tähden, jos hän voi häntä suostuttaa, muuten seurustelkoon harrastuksensa esineen kanssa sellaisella tavalla, ettei koskaan näytä menevän tätä kauemmas, jos hän menettelee toisin. Hän olkoon moitteen alaisena muusalaisen sivistyksen ja kauneuden tajunnan puutteesta. Juuri niin, hän sanoi. Eiköhän sinustakin, kysyin, puhelumme muusain taiteesta ole loppuun suoritettu. Sehän on päätynyt siihen, mihin sen tuleekin päätyä, tuleehan muusain taiteen harrastuksen päätyä kauniin rakkauteen. Siihen yhdyn, hän sanoi. 13. Muusain taiteen jälkeen nuoria on kasvatettava voimistelun avulla. Kuinkas muuten? Ja siinäkin heitä on tietenkin huolellisesti kasvatettava lapsuudesta alkaen ja läpi kaiken ikänsä, ja minun ymmärtääkseni asian laita on jotensakin näin, mutta harkitse sitä sinäkin, minä puolestani olen näet sitä mieltä, ettei kelvollinen ruumis omalla oivallisuudellaan tee sielua kunnolliseksi. Vaan että päinvastoin kunnollinen sielu omalla oivallisuudellaan tekee ruumiin niin kunnolliseksi kuin olla voi. Mutta mikä on sinun käsityksesi? Minäkin olen sitä mieltä, hän vastasi. Emmekö näin ollen tee oikein, jos pidettyämme ensin riittävää huolta sielusta, jätämme tämän huoleksi ruumiinhoidon yksityiskohtaisen ohjaamisen ja itse esitämme vain peruspiirteet niin ettei esityksemme veny kovin pitkälliseksi? Aivan oikein. Juopumuksesta heidän on pidättäytyminen, senhän jo olemme huomauttaneet, 45, sillä vartijanhan on vähemmin kuin kenenkään muun sallittava juopua niin ettei tiedä, missä ihmeessä hän onkaan. Niin, hän vastasi, olisihan naurettavaa, jos vartijalla täytyisi olla vartija. Entä mitä on sanottava ravinnosta? Nämä miehethän ovat kilvoittelijoita suurimmassa kilvoittelussa, vai eivätkö ole? Ovat. Sopineeko siis heille nykyisten kilpataistelijamme elintapa 46? Eiköhän. Mutta se elintapa, minä sanoin, on uneliaisuutta tuottava ja terveydelle haitallinen, vai etkö huomaa, että nämä kilpataistelijamme nukkuvat pois elämänsä ja että he, jos vähänkin poikkeavat määrätystä elintavasta, ovat pahojen ja ankarien tautien vallassa? Kyllä olen sen huomannut. Meidän soturikilvoittelijamme tarvitsevat siis jonkinmoista huolellisempaa ruumiinharjoitusta eli treenausta, koska heidän täytyy olla valppaita kuin koirat ja niin teräväsilmäisiä ja tarkkakorvaisia kuin mahdollista, eivätkä he saa olla herkkiä sairastumaan, milloin sotaretkillä joutuvat monenlaisiin veden ja muun ravinnon, helteen ja kylmän vaihteluihin. No eiköhän paras ruumiinhoito? Ja harjoittelu ole mitä lähintä sukua 47 ihan äsken esittämämme muusain taiteen kanssa. Mitä tarkoitat? Tarkoitan sellaista ruumiinharjoittelua, mikä on yksinkertainen ja kunnollinen ja varsinkin sellaista, mikä soveltuu miehille, jotka ovat tekemisissä sodan kanssa. Kuinkas niin? Tämmöistä voidaan saada tietää homerokseltakin. Tiedät hän näet, ettei hän sotaretkillä olevien sankarien aterioissa tarjoa heille kaloja, vaikka he oleskelevat merenpartaalla, hellespontoksen mailla, eikä keitettyä lihaa, vaan ainoastaan pahdettua, mikä lieneekin soturien mukavinta hankkia, sillä onhan melkein kaikkialla mukavampi käyttää itse tulta välittömästi, kuin retuttaa mukanaan astioita, 48. Aivan niin on. Eikä Homeros luulakseni ole missään maininnut maustimia. Tai eivätkö myöskin muut kilpataistelijat tiedä, että jos ruumiin on oltava hyvässä kunnossa, niin sen täytyy pidättäytyä kaikista sellaisista. Kyllä tietävät sen, hän sanoi, ja pidättäytyvät niistä, ja siinä tekevät oikein. Nähtävästi, hyvä ystävä, et hyväksy syrakuusalaista keittiötä ja sisilian monenmoisia herkkuruokia, koska tuo on sinusta oikein. Enpä luule, Paheksut siis kaiketi sitäkin, että miehillä, joiden ruumiin on oltava hyvässä kunnossa, on korintholainen tyttö hempukkanaan. Kerrassaan. Ja kaiketi myös attikalaisia leivoksia, joita pidetään niin herkullisina. Niin täytyy. Teemme näet mielestäni oikein verratessamme kaiken tuommoisen ravinnon ja elintavan sellaiseen sävellykseen ja lauluun, mikä on laadittu kaikissa äänilajeissa ja kaikissa rytmeissä. Kuinkas muuten? Eikö näet moninainen vaihtelu sillä alalla tuottanut kurittomuutta, tällä alalla taas sairautta, ja eikö yksinkertaisuus muusain taiteen alalla tuottanut sieluissa siveellistä malttia ja ruumiinhoidon ja harjoittelun alalla terveyttä? Ihan totta, hän vastasi. Ja eikö ole niin, että kun valtiossa uhkuu kurittomuutta ja sairautta, siellä avataan lukuisia oikeus- ja lääkintäpaikkoja, ja käräjointitaito ja lääketaito rehentelevät, kun useat vapaatkin miehet niitä innokkaasti harrastavat. Eiköhän niin käy? 14. Mutta voitko keksiä varmempaa kehnon ja roskaisen kasvatuksen merkkiä kuin sen, etteivät ainoastaan halpasäätyiset ihmiset ja käsityöläiset, vaan myöskin ne, jotka kehuvat saaneensa vapaan miehen kasvatuksen, tarvitsevat ylentaitavia lääkäreitä ja tuomareja. Vai eikö tunnu olevan häpeä ja suuri kasvatuksen puutteen merkki, kun ihmisen on pakko turvautua muilta hankittuun oikeuteen, ikään kuin nuo muut olisivat hänen herrojaan ja tuomareitaan, ja olla omaa neuvoa vailla. Sehän on häpeällisintä kaikesta, hän sanoi vai onko se mielestäsi häpeällisempi kuin se, että joku ei ainoastaan kuluta elämänsä suurimmaksi osaksi tuomioistuimien edessä, syytettynä ja syyttäjänä, vaan lisäksi tylsätunteisuutensa johtamana ylpeilee nimenomaan siitä, että osaa taitavasti harjoittaa vääryyttä ja koukkuilla, jos jollakin tavoin, ja luikerellen joka lovesta vääntelehtiä notkeasti irti. Niin ettei antaudu rangaistavaksi ja tekee tämän pikkumaisten ja arvottomien asiain vuoksi, hän kun ei tiedä, kuinka paljon kauniimpaa ja parempaa on järjestää itsellensä elämänsä niin, ettei ole torkkuvan tuomarin tarpeessa. Ei, hän vastasi, kyllä tämä on edellistä vielä häpeällisempää. Ja eikö sinusta, kysyin, ole häpeällistä, että ollaan lääkärin hoidon tarpeessa, ei haavojen takia eikä kulkutautien hyökkäysten tähden, vaan siksi, että toimettomuuden ja äsken kuvaamamme elintavan vuoksi tullaan täyteen ouruja ja höyryjä, ikään kuin suot, niin että noiden askleppioksen älykkäiden jälkeläisten 49 on pakko käyttää sellaisia taudinimiä kuin puhkut ja vuodot eli katarit kylläpä nuo ovat totta tosiaan outoja ja hulunkurisia taudin nimiä, hän sanoi. Jommoisia, sanoin, luullakseni ei ollut Askleppioksen aikana, sen päätän siitä, etteivät hänen poikansa Trojan maalla moittineet neitosta, joka antoi haavoittuneelle Eurypylokselle juotavaksi pramnolaista viiniä, 50 ynnä runsaasti siihen sekoitettuja ohria ja juustojauhelmaa, juomaa, joka tietenkin tuntuu olevan omiansa saamaan aikaan tulehduksen, eivätkä nuhdelleet Patroklosta. Joka miestä hoiteli. Kylläpä se juoma, hän sanoi, oli oudonlainen ihmiselle, joka oli siinä tilassa. Eikä ollut, jos otat huomioon, sanoin, etteivät asklepiolaiset aikaisemmin käyttäneet nykyistä tauteja vaalivaa lääkintätapaa, kuten kerrotaan ennen Herodikoksen 51 esiintymistä mutta Herodikos, joka oli voimistelun ohjaaja ja oli tullut kivulloiseksi, yhdisti lääketaiteeseen ruumiinharjoittelun ja kiusasi siten ensin ja enimmin itseänsä ja sittenmin paljon muita ihmisiä. Mitenkä niin? Hän kysyi. Siten, että teki kuolemansa pitkälliseksi, vastasin. Hän näet seurasi tarkkaan tautiansa, joka oli kuolettavaa laatua, eikä kyennyt itseänsä parantamaan, vaan vietti kaiken elämänsä hoitelemalla itseään, mitään muuta toimittamatta, tuskien kiduttamana, jos milloin vähänkin poikkesi totutusta elintavastaan, ja siten hän vaivalloisesti kuolen eli viisautensa avulla vanhukseksi. Oivan palkinnon, Glaukon sanoi, hän taidostansa saikin. Olihan se sopiva palkinto, sanoin, miehelle, joka ei ymmärtänyt, ettei Askleppios tietämättömyydestä eikä kokemattomuudesta jättänyt sitä lääketaidon lajia jälkeläisillensä opettamatta, vaan sen tähden, että tiesi kaikilla hyvien lakien alaisilla ihmisillä olevan määrätehtävän yhteiskunnassa tehtävän, joka on täytymys suorittaa, eikä kellään olevan aikaa olla sairaana ja tohtoroitavana läpi ikänsä. Naurettavaa on, että tämän kyllä älyämme, kun on kysymys käsityöläisistä, mutta sitä emme älyä, kun asia koskee niitä, joita pidetään rikkaina ja onnellisessa asemassa olevina. Mitenkä tarkoitat? Hän kysyi. 15. Kun kirvesmies on sairaana, sanoin, niin hän toivoo saavansa lääkäriltä sellaista lääkettä, että hän sen nieltyään oksentaa pois koko sairauden tai pääsevänsä siitä ulostusaineen tai polttoraudan tai leikkauksen avulla, vaan jos joku antaa hänelle pitkällisen elantoohjeen, käärien hänen päänsä huopapäihineisiin ja määrää hänelle jos jotakin sen tapaista, niin hän pian sanoo, ettei hänellä ole aikaa sairastella eikä hänen kannata elää sillä tavoin, että hän pitää silmällä tautiansa ja laiminlyöpi määrätyn työnsä ja sitten hän jättää mokoman lääkärin hyvästi ja palaa totuttuun elintapaansa, ja jos hän paranee, niin hän elää ja hoitaa tehtäviänsä, jos taas hänen ruumiinsa ei jaksa kestää, niin hän kuolee ja on vastuksista vapaa. Niin, hän sanoi, sillä tavoin mielestäni sellaisen miehen sopii käyttää lääkärin hoitoa. Kaiketi siitä syystä, sanoin, että hänellä oli jokin tehtävä eikä hänen kannattanut elää, jollei hän sitä suorittanut. Se on selvää, hän vastasi. Rikkaalla sitä vastoin, niin sanotaan, ei ole mitään sellaista määrättyä tehtävää, ettei hänen kannata elää, jos hänen on pakko pysyä siitä erillään. Niin kai sanotaan. Etkö siis ole kuullut Fokyliden lausuntoa, hän kun sanoo, että niin pian kuin jollakin jo on toimeentulonsa, tulee hänen harjoittaa hyvettä, 52. Minunpa mielestäni jo ennenkin, hän sanoi. Älkäämme siitä riidelkö hänen kanssaan, vaan selvittäkäämme itsellemme, tuleeko rikkaan harrastaa hyvettä ja onko hänen mahdotonta elää, jollei sitä harrasta, vai onko sairauden vaaliminen kyllä esteeksi kirvesmiehen työlle ja muiden ammattilaisten toiminnalle niin etteivät voi kiinnittää niihin mieltänsä, mutta ei fokylideen neuvon noudattamiselle kautta Zeuksen, hän vastasi, se mikä menee voimistelun rajoja ulommaksi, tuo huolenpito ruumiista, se se juuri estää hyveen harrastamista miltei enemmän kuin mikään muu, 53. Ja sehän on myöskin vastukseksi hoidossa ja sotaretkillä ja kotona kaupungissa hoidettavissa hallitustoimissa. Mutta pahin on, että se myöskin vaikeuttaa opintoja, olivatpa ne mitä laatua tahansa, ja harkitsemista ja itsekseen miettimistä, se, kun aina varoo jonkinmoista päänsärkyä ja huimausta, ja niistä syyttää viisauden harrastusta. Siten sellainen sairauden vaaliminen, missä se vain vallitsee, aina estää harrastamasta hyvettä ja tulemasta siinä koetelluksi, se näet saa aikaan sen, että ihminen aina luulee olevansa sairas eikä koskaan lakkaa tuntemasta ruumiissaan kipuja. Niin kai on, hän sanoi. Emmeköhän siis voi väittää, että Asklepioskin tiesi tämän ja sen tähden niitä varten, joilla sekä synnynnäisen laatunsa että elintapansa vuoksi oli terve ruumis, mutta joilla oli jokin erityinen kipu, niitä henkilöitä ja sellaisia terveydentiloja varten keksi lääkintätaidon, ja että hän heistä ajoi nämä kivut lääkkeillä ja leikkauksilla sekä neuvoi heitä noudattamaan sitä elintapaa, johon olivat tottuneet, jottei vahingoittaisi yhteiskunnan etua. Sellaisia ruumiita taas, jotka olivat sisältäen läpeensä sairaat, hän ei kai ryhtynyt elantomääräyksillä vähin erin tyhjentämään ja täyttämään eikä ruvennut sillä tavoin hankkimaan ihmiselle pitkää kurjaa elämää eikä edistämään jälkeläisten sikiytymistä, joista kaiketi olisi tullut isiensä kaltaisia, vaan sitä, joka ei pystynyt elämään tavallisen elämänjärjestyksen mukaan. Sitä hän ei kai katsonut itseänsä velvolliseksi parantelemaan, sillä sellaisesta miehestä ei saattanut olla hyötyä, ei hänelle itselleen eikä yhteiskunnalle. Kuvat Asklepioksen valtioviisaaksi mieheksi, hän huomautti. Ilmeistä on, että hän oli valtioviisas mies, minä vastasin, ja etkö näe, että hänen poikansa Trojan maalla osoittautuivat kunnollisiksi sotureiksi, ja että he käyttivät lääketaitoaan sillä tavoin kuin olen sanonut. Vai etkö muista mitenkä he, kun Pandaros oli menelaukseen ampunut haavan? Sit imi hurmeen pois sekä voiteeksi yrttejä kääri, 54. Mutta eivät ollenkaan määränneet, mitä hänen sen jälkeen tuli juoda tai syödä, yhtä vähän kuin he sitä määräsivät eurypyloksellekaan, koska heistä lääkkeet riittivät parantamaan miehiä, jotka ennen haavoittumistaan olivat terveet ja elämäntavoiltaan kohtuulliset, vaikkapa silloin heti sattuisivatkin nauttimaan viinijuomaa. Sitä vastoin he olivat sitä mieltä, ettei ruumiltaan raihnaan ja tavoiltaan hillittömän miehen elossa pysyminen ollut hyödyksi heille itselleen eikä muille, heidän taitonsa, niin he arvelivat, ei pitänyt olla sellaisia varten, eikä näitä ollut hoideltava, ei edes vaikka olisivat olleet midasta rikkaammat. Kuvaatpa, hän sanoi, Asklepioksen pojat sangen älykkäiksi. 16. Niin sopeikin tehdä, sanoin. Ja kuitenkaan tragediankirjoittajat ja Pindaros 55 eivät meitä kuuntele, he kyllä sanovat askleppioksen Apollonin pojaksi, mutta siitä huolimatta väittävät, että hän kullan taivuttamana paransi rikkaan miehen, joka jo oli kuoleman omana, ja että hänet sen johdosta tuhosi ukkosen tuli. Mutta sen mukaan, mikä aikaisemmin 56 on esitetty, emme me puolestamme voi uskoa molempia heidän väitteitään todeksi, vaan sanomme, että jos hän oli Jumalan poika, niin hänessä ei ollut halpamaista voitonhimoa, mutta jos hänessä oli sellainen voitonhimo, niin hän ei ollut Jumalan poika. Siinä kyllä olet ihan oikeassa, hän sanoi. Mutta mitä sanot tästä, Sokrates, eikö valtiossamme tule olla hyviä lääkärejä? mutta sellaisia ovat kai ennen kaikkea ne, jotka ovat hoitaneet niin monta terveluontoista ja niin monta kivulloista potilasta kuin suinkin, ja samalla tavalla kai ovat parhaimpia tuomareja ne, jotka ovat olleet tekemisissä jos jonkinlaatuisten luonteiden kanssa. Hyviä tietenkin tarkoitan, sanoin. Mutta tiedäks keitä sellaisina pidän? Kunhan sen ilmaiset, hän vastasi. No koetan, sanoin. Mutta sinäpä kohdistit saman kysymyksen kahteen eriluontoiseen asiaan. Mitenkä niin? Hän kysyi. Lääkärit puolestaan, sanoin, saavuttavat suurimman taitavuuden, jos nuoresta alkaen taiteensa oppimisen ohessa ovat olleet tekemisissä niin lukuisain raihnaiden ruumiiden kanssa kuin mahdollista, ja itse poteneet kaikkia tauteja, eivätkä ole ruumiinlaadultaan kovinkaan terveet. Minun käsitykseni mukaan näet he eivät hoida ruumista ruumiillaan, sillä siinä tapauksessa ei kävisi laatuun, että heidän ruumiensa joskus olisivat raihnaat tai tulisivat raihnaiksi. Vaan sielulla he ruumista hoitavat, eikä sen ole mahdollista hoidella mitään hyvin, jos se on tullut raihnaiseksi ja on raihnainen. Olet oikeassa, hän sanoi. Mutta tuomari sitä vastoin, hyvä ystävä, hallitsee sielulla sielua, eikä käy laatuun, että sielu nuoruudesta alkaen on kasvatettu kehnojen sielujen parissa ja seurustelut niiden kanssa, ja että se tekemällä itse kaikkia vääryyden töitä on käynyt läpi näiden koko sarjan niin, että se omasta itsestään voi sukkelasti arvata muiden rikokset, samalla tavoin kuin se ruumiisiin nähden toteaa taudit. Vaan toivottavaa on, ettei sillä nuorena ollessaan ole ollut mitään kokemusta kehnoista tavoista ja ettei se ole näiden saastuttama, jos sen on oltava jalo ja kunnollinen ja se sellaisena on tuomitseva oikein. Tämä on syy, minkä tähden kunnolliset ihmiset nuoruudessaan näyttävät yksinkertaisilta ja helposti joutuvat väärämielisten petettäviksi, heillä kun ei ole omassa itsessään kehnojen ihmisten luonteenlaadun mukaisia esikuvia. Kyllä heidän käy juuri niin, hän sanoi. Sen tähden hyvän tuomarin ei sovi olla nuori, sanoin, vaan hänen tulee olla vanha ja vasta myöhään hän olkoon oppinut, mimmonen väärämielisyys on. Hänen tulee tyystin käsittää, mimmonen paha asia se on, ei suinkaan sillä perusteella, että hän on sen tajunnut omanaan, omassa sielussaan asuvana, vaan siksi, että hän on tutkinut sitä pitkät ajat vieraana, vieraissa sieluissa, siis ymmärryksensä. Ei oman kokemuksen nojalla. Onhan uskottava, hän sanoi, että sellainen mies on mitä etevin tuomari. Ja hyvä tuomari, sanoin, sitähän sinä kysyit, 57, hyvä, eli kunnollinen on näet se, jolla on kunnollinen sielu, mutta tuo ylen taitava ja paha vaaniskeleva, joka itse on tehnyt paljon vääryyttä ja omasta mielestään on ovela ja älykäs, näkyy milloin hän on tekemisissä kaltaistensa kanssa, pitävän kovin taitavasti varansa koska hänellä on silmiensä edessä oma esikuvansa, mutta milloin hän ryhtyy tekemisiin kunnollisten iäkkäiden ihmisten kanssa, 58, hän osoittautuu typeräksi, hän näet on. Ajattomasti epäluuloinen eikä tunne tervettä luonnetta hänellä, kun ei ole itsessään mitään sellaisen luonteen kuvaa. Mutta koska hän useammin sattuu yhteen kehnojen kuin kunnollisten ihmisten kanssa, niin hän sekä omasta että muidenkin mielestä on muka pikemmin viisas kuin typerä se kyllä on kerrassaan totta, hän sanoi. 17. Se hyvä ja viisas tuomari, jota etsimme, ei siis saa olla tällainen, sanoin, vaan tuota edellistä laatua. Sillä pahuus ei milloinkaan saata tuntea sekä hyvettä että omaa itseänsä, mutta hyve tulee, jos sen luonnollista taipumusta kasvatuksella kehitetään, saavuttamaan aikaa myöten oikean käsityksen niin hyvin omasta itsestään, siis hyveestä, kuin pahuudestakin. Tämä se siis on viisas, niin minusta näyttää, eikä tuo pahaluontoinen. Samaa mieltä, hän sanoi, olen minäkin. Tulet siis kaiketi valtiossasi säätämään lailla sekä sellaisen lääkärin hoidon, kuin olemme sanoneet, että myös sellaisen oikeuden hoidon, ne tulevat vaalimaan niitä kansalaisia, jotka ovat ruumiiltaan ja sielultaan kunnollista laatua, mutta mitä taas muunlaatuisiin tulee, ne tulevat sallimaan niiden, jotka ovat sellaisia ruumiiltaan, kuolla pois ja ottamaan itse hengiltä ne, jotka ovat sielultaan pahaluontoisia ja parantamattomia, eikö niin? Ilmeisesti, hän vastasi, tämä on paras sekä niille, jotka itse ovat sellaisessa tilassa, että yhteiskunnalle. Mutta selvää on, sanoin, että nuorukaisesi tulevat varomaan joutumasta tuomarintoimen tarpeeseen, koska noudattavat tuota yksinkertaista muusain taidetta, jonka sanoimme synnyttävän ihmisissä siveellistä malttia, eli soprosyneä. Kuinkas muuten? Hän sanoi. Eiköhän siis muusain taiteen läpitunkema mies, joka voimistelua harrastaessaan kulkee näitä samoja jälkiä, saavu, jos hän niin haluaa, siihen, ettei tarvitse lääkärin hoitoa ollenkaan, paitsi milloin sitä ei voi välttää. Kyllä minun luullakseni itse ruumiin harjoituksiin ja ponnistuksiin antautuessaan hän siis tulee pitämään silmämääränään luonnonlaatunsa intomielistä puolta 59 ja sen nostattamista, eikä niin paljon tavoittamaan ruumiin voimia eikä tekemään noiden muiden kilpataistelijain eli atleettien tavoin, jotka käyttävät ravintoa ja ponnistuksia väkevyyden saavuttamiseksi. Kerrassaan oikein, hän sanoi. Siispä nekin, sanoin, jotka säätävät, että nuoria on kasvatettava muusain taiteen ja voimistelun avulla, eivät, glaukon hyvä, näitä säädä siitä syystä kuin muutamat arvelevat, nimittäin kehittääkseen toisella ruumista, toisella sielua. No mistä syystä sitten? Hän kysyi. Kumpaisenkin, vastasin, he kaiketi säätävät parhaasta päästä sielun vuoksi. Mitenkä niin? Etkö huomaa, kysyin, mimmoisiksi ne ihmiset kehittyvät koko mielenlaadultaan, jotka läpi ikänsä ovat antautuneet ruumiin harjoituksiin, mutta pysyneet erillään muusain taiteesta. Taine, jotka ovat asettuneet päinvastaiselle kannalle. Mistä hän puhutkaan? Hän kysyi. Rajuudesta ja tylyydestä ja toiselta puolen pehmoisuudesta ja lempeydestä minä vastasin. Niin, olen kyllä huomannut, hän sanoi, että ne, jotka ovat antautuneet ihan yksinomaan voimisteluun, tulevat rajummiksi kuin heidän tulisi olla, ja ne taas, jotka ovat antautuneet yksinomaan muusain taiteelle, tulevat pehmoisemmiksi kuin heille olisi suotava. Ja kuitenkin, sanoin, Tuo rajuus koitunee luontaisesta intomielestä, ja jos se saa oikean kasvatuksen, siitä kai tulee urhoollisuutta, mutta liikoihin asti pingoitettuna se saattaa, niin kuin luonnollista onkin, käydä tylyksi ja raaksi. Niin minusta näyttää olevan, hän sanoi. Entä edelleen, eikö viisauden harrastajan, eli filosofin luonteessa ole sävyisyyttä? Ja eikö ole niin, että tämä, jos se on päästetty liian höllälle, saattaa tulla liian pehmeröiseksi, mutta että se, jos se on kasvatettu oikealla tavalla, on lempeä ja suhdallinen. Niin on. Ja sanommehan, että vartijallamme täytyy olla nämä molemmat luonteen ominaisuudet. Niin hän täytyy. Eikö niiden siis ole oltava sopusoinnussa keskenään? Kuinkas muuten? ja kun ihmisessä on sopusointuisuus, niin hänen sielunsa on yhtä aikaa maltillinen ja urhoollinen. Ihan niin. Ja onko sopusuhdattoman sielu yhtä aikaa arka ja raaka? Niin juuri. 18. Kun siis joku antaa musiikin lumota sävelillä sielunsa ja kaataa siihen korvista ikään kuin suppilosta noita suloisia ja pehmeitä ja itkuun vetäviä säveliä, jotka juuri äsken 60 mainitsimme, ja viettää kaiken elämänsä ruikuttelemalla ja nauttimalla laulun lumouksesta, niin sellainen ihminen kyllä ensin, jos hänessä on ollut mitään intomieltä, pehmentää tämän, niin kuin rautaa mellotetaan, ja muuttaa sen kelpaamat omasta, ja hauraasta kelvolliseksi, mutta jos hän lakkaamatta jatkaa sitä menoa, ja yhä jättää sielunsa intomielen laulun lumouksen valtaan, niin hän sen jälkeen jo sulattaa ja juoksuttaa intomielen, kunnes on sulattanut sen pois ja ikään kuin leikannut sielustaan jänteet ja tehnyt sen taistoon tarmottomaksi. 61. No aivan niin, hän sanoi. Ja jos hän sanoin alusta alkaen on saanut innottoman luontoisen sielun, niin hän on pian saavuttanut tuon tuloksen, jos taas on saanut intomielisen sielun, niin hän heikentämällä into, eli kiihko, mielen tekee sen herkäksi, niin että se vähäpätöisistä syistä heti syttyy vihaan ja samaten myös sammuu. Heistä on siis innokkaiden sijasta tullut äkkipikaiset ja äkäiset, läpeensä kärttyisät. Niin tietenkin ja kuinka onkaan, jos joku taas panee paljon vaivaa voimisteluun ja nauttii ravintoa yllin kyllin, mutta pysyy erillään muusain taiteesta ja viisauden harrastuksesta, niin eikö hän aluksi, ollen hyvissä ruumiin voimissa, tule täyteen itseluottamusta ja rohkeutta ja kehity urhoollisemmaksi kuin hän itse ennestään oli. Kyllä. Ja sitten, kun hän ei harrasta mitään muuta eikä ole niin missään tekemisissä muusain kanssa, niin eikö silloin käy niin, että jos hänellä onkin ollut sielussaan jonkin verran tiedonhalua, tämä, kun se ei saa maistaa mitään oppia eikä tutkimusta eikä ole osallisena järkipuhelussa eikä muussa muusain taiteessa, muuttuu heikoksi ja kuuroksi ja sokeaksi. Koska sitä ei herätetä eikä ravita eikä miehen aistimuksia puhdisteta. Niin käy, hän vastasi. Sellaisesta ihmisestä tulee luullakseni järkiperustelun vihollinen, vailla muusain harrastusta, eikä hän enää pyri vakuuttamaan ja taivuttamaan sanoilla, vaan ajaa asiansa perille jokaista kohtaan väkivallalla ja raalla voimalla, niin kuin peto, ja elää tietämättömyydessä ja kurjuudessa ilman sopusuhtaisuutta ja suloa. Kyllä asian laita, hän sanoi, on kaikin puolin niin. Siihen katsoen siis, että näitä sielun eri puolia näkyy olevan kaksi, niin minä puolestani tahtoisin väittää jonkin Jumalan antaneen ihmisille kaksi taidetta, muusain taiteen ja voimistelun, sielun intomielistä ja sen filosofista puolta varten, ei sielua ja ruumista varten, paitsi sivuvaikutuksena, vaan juuri noita kahta sielun puolta varten. Jotta ne kohdalleen pingoittamalla ja höllentämällä viritettäisiin sopusointuun toinen toisensa kanssa. Niin hän näkyy olevan, hän sanoi. Näin ollen lienemme siis täysin oikeassa väittäessämme sen, joka parhaiten yhdistää muusain taiteen voimistelun kanssa ja sopivimmassa määrin tekee sielunsa niistä osalliseksi, olevan täydellisimmin musikaalisen ja sopusuhtaisen, paljon enemmän kuin sen, joka toisiinsa soveltaa soittimen kieliä. Niin tietenkin, Sokrates, hän vastasi. Eiköhän siis valtiossammekin aina tule olla johtomiehenä sellainen henkilö, jos mieli valtiojärjestyksen pysyä kunnossa. Kyllä täytyy olla semmoinen, se on kerrassaan välttämätöntä. 19. Nämä kai siis ovat henkisen ja ruumiillisen kasvatuksemme peruspiirteet. Sillä mitähän hyötyä olisi siitä, että tarkkaan esitettäisiin näin kasvatettavien miesten tansseja 62 ja metsästyksiä ja riistan ajoa sekä voimistelua ja hevosurheilukilpailuja. Onhan näet jotensakin selvää, että näiden on noudatettava esittämiämme suuntaviivoja, ja ettei nyt enää ole vaikea saada niistä selkoa. Ei kai ole vaikeata, hän vastasi. No niin, sanoin, mitä meidän siis lienee tämän jälkeen selvitettävä? Eiköhän sitä kysymystä, ketkä näistä miehistä tulevat olemaan hallitsijoita ja ketkä hallittavia? Kuinkas muuten? Että hallitsevien tulee olla vanhempia ja hallittavien nuorempia, lienee selvää. Selvää. Ja että parhaimpien heidän joukostaan tulee hallita. Sekin on selvää. No eivätkö maanviljelijöistä ole parhaat ne, jotka parhaiten ymmärtävät maanviljelystä? Kyllä. Ja koska taas hallitusmiesten tulee olla vartioista parhaat, niin eikö hallitsijoina ole oltava niiden, jotka parhaiten ymmärtävät valtion vartiointia? Kyllä. Eikö heillä siis tule olla siihen viisautta ja voimaa, ja eikö heidän lisäksi tule harrastaa valtion parasta? Niin kyllä. Ja enimmin ihminen kai harrastaa sitä, jota rakastaa. Niin täytyy olla. Ja enimmin ihminen rakastanee sitä, jolle katsoo saman olevan eduksi kuin hänelle itselleenkin, ja jonka 63 onnea hän pitää omanakin onnenaan, ja päinvastoin. Niin juuri hän vastasi. Meidän on siis muiden vartijan joukosta valittava sellaiset miehet, joiden, heitä tyystin tarkastaessamme, huomaamme läpi koko elämänsä kaikista enimmin harrastavan täydellä innolla sitä, minkä pitävät valtiolle edullisena, mutta jotka eivät mitenkään tahdo tehdä sitä, mitä eivät katso sille edulliseksi. Ne miehet miehethän ovat siihen omiansa, hän sanoi. Heitä on siis mielestäni pidettävä silmällä kaikkina eri ikäkausina, on katsottava, kykenevätkö säilyttämään sitä periaatetta eivätkä lumouksen yhtä vähän kuin väkivallankaan vaikutuksesta unohda ja hylkää sitä käsitystä, että on tehtävä se, mikä on valtiolle parasta. Mimmoisesta hylkäämisestä puhutkaan? Hän kysyi. Selitän sinulle, sanoin. Minun ymmärtääkseni jokin käsitystapa joutuu pois ihmisen sielusta, joko hänen omasta tahdostaan tai vasten hänen tahtoansa, hänen oman tahtonsa mukaisesti näet hänestä häviää väärä käsitys, kun hän oppii tuntemaan oikeamman, totuudenmukainen taas aina vasten hänen tahtoansa. Ymmärrän mitä tarkoitat ihmisen omasta tahdosta puhuessasi, hän sanoi, mutta kun puhut siitä, mikä tapahtuu vasten ihmisen tahtoa, kaipaan selitystä. Kuinka sonkaan, etkö sinäkin, kysyin, ole sitä mieltä, etteivät ihmiset vapaaehtoisesti salli itseltään riistää hyvää, mutta kyllä pahaa? Vai eikö totuudesta syrjäytyminen ole pahaa ja totuuden omistaminen hyvää? Ja eikö sinusta käsitystävan yhtäpitäväisyys olevaisen kanssa ole samaa kuin totuuden omaaminen? Olet oikeassa, hän vastasi, ja luulen, että jos ihmisiltä riistetään totuuden mukainen käsitys, niin se tapahtuu vasten heidän tahtoansa. No, eikö heidän käy sillä tavoin siten, että heiltä on varastettu tai siten, että heidät on lumottu tai siten, että heidät on pakotettu? En nytkään ymmärrä, hän vastasi. Taidanpa puhua traagikkojen tyyliin. Niillä, joilta on varastettu, tarkoitan ihmisiä, jotka perusteluilla on saatu muuttamaan ajatustapansa, sekä niitä, jotka ovat sen unohtaneet, näiltä näet aika, edellisiltä riistää sen heidän huomaamattaan. Nyt kai ymmärrät, Kyllä. Pakotetuilla taas tarkoitan niitä, jotka jokin kipu tai kärsimys saa muuttamaan mielensä. Senkin ymmärrän, hän sanoi, ja oikeassa olet. Lumotuiksi taas luulen sinunkin sanovan niitä, jotka muuttavat mielensä joko nautinnon hurmaamina tai pelon säikäyttäminä. Niin, kaikki mikä ihmisen pettää, tuntuu olevan taikaa. 20 on siis, kuten äsken sanoin, tutkittava, ketkä ovat oman periaatteensa parhaat vartijat, sen periaatteen, että heidän on tehtävä se, mikä heidän mielestään kulloinkin on valtiolle parasta. Näin ollen meidän tulee tarkata heitä ihan lapsuudesta asti siten, että asetamme heille tehtäviä, joissa ihminen helpoimmin saattaa semmoisen periaatteen unohtaa ja joutua petetyksi ja taas valita se, joka on hyvä omistamaan ja jota on vaikea pettää ja jättää syrjään se, joka ei ole sellainen. Eikö niin? Kyllä. Ja niin ikään on heille määrättävä vaivoja ja tuskia ja taistoja ja niissä tehtävä samoja huomioita. Se on oikein, hän vastasi. Ja kaiketi on kolmanteenkin seikkaan, lumoukseen, nähden, sanoin, järjestettävä kilpakokeilu ja tarkattava, niin kuin varsoja viedään keskelle hälyä ja melua ja katsotaan ovatko vauhkoja, niin on samaten miehemme nuorina saatettava jonkinmoisiin kauhuihin ja sitten taas siirrettävä nautintoihin ja heitä koetettava tarkemmin kuin kultaa koetetaan tulessa, niin. Tarkattava havaitaanko mies jokaisessa tilassa lujaksi lumousta vastaan ja jaloryhtiseksi, ja onko hän hyvä oman itsensä vartija ja oppimansa. Muusain taiteen säilyttäjä, niin että hän kaikissa noissa tilanteissa osoittautuu jalorytmiseksi ja sopusointuiseksi, sellaiseksi, jommoisena hän voi olla itselleen ja valtiolle suurimmaksi hyödyksi. Ja se, joka niin hyvin poikien kuin nuorukaisten ja miesten kesken aina suoriutuu kokeista vankkana ja saastumattomana, se on asetettava valtion hallitusmieheksi ja vartijaksi, ja häntä on kunnioitettava niin hyvin hänen eläessään kuin hänen kuoltuankin, jolloin hän saa osakseen mitä kunniakkaimmat hautajaiset ja muistomerkit. Se taas, joka ei ole sellainen, on työnnettävä syrjään jotensakin sellaiseksi, Glaukon, ajattelen hallitsijain ja vartijain valinnan ja asettamisen, puhuakseni ylimalkaisesti, yksityiskohtiin ryhtymättä, sanoin. Samaa mieltä minäkin olen, hän vastasi. Eiköhän siis toden totta ole oikeinta, että vartijoiksi 64 sanan täydessä merkityksessä sanomme juuri näitä miehiä, joiden on pidettävä silmällä sekä valtiomme ulkopuolella olevia vihollisia että sen sisäpuolella olevia ystäviä, jottei toisilla olisi halua eikä toisilla valtaa tehdä pahaa, nuoria taas, joita tähän asti olemme sanoneet vartijoiksi. On oikeinta sanoa hallitsijain säädösten puolustajiksi, eli apujoukoiksi ja kannattajiksi. Niin minustakin, hän sanoi. 21. millähän keinoin kysyin voisimme näin ollen saada jos mahdollista itse hallitsijat mutta jollei heitä niin ainakin muun yhteiskunnan uskomaan todeksi yhden jalon valheen noita tarpeellisia valheita joista äskettäin puhuimme 65 Mimmoista valhetta tarkoitat hän kysyi en mitään uutta, vastasin, vaan erästä voinikialaista juttua, 66-e-tapahtumasta, joka, mikäli runoilijat kertovat ja ovat saaneet ihmiset uskomaan, on sattunut useissa paikoin, mutta joka ei ole tapahtunut meidän aikanamme, enkä tiedä voiko se tapahtuakaan, vaaditaanpa sen uskottamiseen vahvaa uskottelukykyä. Kuinka arastellen näytätkään puhuvan? Hän huomautti kylläpä tulet pitämään arasteluani hyvinkin luonnollisena, sanoin, kun olen puhunut. Puhu sentään, hän sanoi, äläkä arkaile. Puhun siis, vaikken tosin tiedä, mitenkä saan rohkeutta ja mimmoisia sanoja käytän, kun minun on puhuttava ja koetettava saada ensiksi itse hallitsijoita ja sotureita ja sitten muutakin kansaa 67 uskomaan, että se hoito ja kasvatus, minkä olemme heille antaneet, onkin ollut unennäköä, he ovat kuvitelleet sitä kaikkea kokevansa. Ja luulleet sen heille tapahtuneen, mutta todellisuudessa he siihen aikaan olivat sisällä maan uumenissa, ja siellä heitä muovailtiin ja kasvatettiin, eikä ainoastaan heitä itseään, vaan siellä valmistettiin myöskin heidän aseensa ja muu varustuksensa. Ja kun heidät oli muovailtu ihan valmiiksi, niin maa, heidän äitinsä, Päästi heidät ilmoille, ja nyt heidän on huolehdittava maasta, jossa asuvat, niin kuin huolehditaan äidistä ja hoitajasta, ja sitä puolustettava, jos joku hyökkää sen kimppuun, ja muihin kansalaisiinsa nähden heidän on uskottava, että he ovat heidän veljään ja maailman lapsia. Eipä kummaa, että sinua kauan hävetti Mokoman valheen kertominen. Niin, olihan se aivan luonnollista, vastasin. Mutta kuulehan sentään loputkin tarinaa. Olette siis kaikki valtiossamme olevat veljeksiä, niin sanomme heille tarinaa kertoessamme, mutta niihin teistä, jotka pystyvät hallitsemaan, Jumala on teitä muovaillessaan heti alusta sekoittanut kultaa, ja sen tähden he ovat kallisarvoisimmat puolustajien, eli sotureihin, taas hopeaa, mutta maanviljelijöihin ja muihin ammattilaisiin rautaa ja vaskea. Koska siis kaikki olette yhtä sukuperää, niin teistä tulee enimmäkseen syntymään itsenne kaltaisia jälkeläisiä, mutta välistä kuitenkin saattaa kultaisesta syntyä hopeinen jälkeläinen ja hopeisesta kultainen, ja samalla tavoin muut lajit, toinen toisestaan ja hallitsijoille Jumala julistaa ensin ja painavimmin, ettei heidän ole vartioitava mitään niin tarkkaan eikä valvottava mitään niin ankarasti kuin omia jälkeläisiään. Heidän tulee tarkata, mikä noista aineista on jälkeläisten sieluihin sekoitettava, ja jos oma jälkeläinen on kullattua vaskea tai rautaa, niin eivät mitenkään saa häntä sääliä, vaan suokoot hänelle sen arvon mikä hänelle tulee, ja työntäkööt hänet ammattilaisten tai maanviljelijän joukkoon, ja jos taas jossakin näistä on kultaa tai hopeaa halvemman. Aineen alla, niin he tulevat kunnioittain ylentämään heidät, toiset vartijan, toiset puolustajan asemaan. On näet muka ennustettu, että silloin valtio sortuu, kun rauta taivaski sitä vartioiti. Tiedätköhän keinon, millä saataisiin heidät uskomaan tämä taru todeksi? Enpä mitenkään, mitä nykypolven miehiin itseensä tulee, mutta voitaneen kyllä saada näiden pojat ja seuraava sukupolvi ja muut myöhemmin syntyneet ihmiset sitä uskomaan. Olisihan sekin hyvä, sanoin, siten he huolisivat enemmän valtiosta ja samoin toinen toisestaan, luulen näet ymmärtäväni mitä tarkoitat. 22. ja asia tulee menemään siihen suuntaan, johon tarinamme on johtanut sen kulun, mutta mepä aseistakaamme nämä maailman lapset ja marssittakaamme heidät esille. 68 hallitusmiehet etunenässä. Ja tultuan perille he tarkastakoot, mikä paikka valtiossa soveltuu parhaiten leiriksi, josta he mukavimmin voivat pitää kurissa sen omat asukkaat, jos joku näistä ei tahtoisi totella lakeja, ja josta parhaiten voivat torjua ulkolaiset, jos näet vihollinen hyökkäisi, niin kuin susi hyökkää lauman kimppuun, ja kun ovat leiriytyneet, niin uhratkoot niille jumalille, joille on uhrattava. Ja laittakoot makuusiansa. Eikö niin? Niin juuri, hän sanoi eiköhän makuusiojen tule olla sellaisia, joista on riittävää suojaa niin hyvin talvisin kuin kesäisin. Kuinkas muuten? Ymmärtääkseni näet tarkoitat heidän asuntojaan. Niin, vastasin, mutta asuntoja, jotka sopivat sotureille, mutta ei sellaisia, joissa rahanansaitsijat asuvat. Millä tavoin sitten toinen laji mielestäsi eroaa toisesta? Hän kysyi. Koetanpa selittää, vastasin onhan paimenten puolelta kaikkein julminta ja heille suurimmaksi häpeäksi, jos laumojen puolustajiksi elättävät ja kasvattavat sellaisia koiria, että ne kurittomuudesta tai nälästä tai muuten jonkin pahan tavan vuoksi itse ryhtyvät tekemään pahaa lampaille ja käyvät susien eivätkä koirien kaltaisiksi. Hirveätä se on, hän sanoi, kuinkas muuten. Eiköhän siis ole kaikin mokomin varottava, etteivät meidän puolustajamme tee kansalaisilleen sellaista, he, kun ovat heitä voimakkaammat, ja etteivät hyvän tahtoisten liittolaisten asemesta käy tylyjen sortoherrain kaltaisiksi. Sitä on varottava, hän myönsi. Ja eikö liene hankittu tehokkain varokeino, jos heille on toden totta annettu hyvä kasvatus? No mutta sen hän ovat saaneet, hän vastasi. Ja minä sanoin, ei sitä kannata kovinkaan varmasti väittää, Glaukon ystävä, mutta se kyllä sopii väittää, minkä juuri lausuimme, että heidän tulee saada oikea kasvatus, mikä tämä sitten onkaan, jos heillä on oltava semmoinen luonne, mikä tehokkaimmin saa heidät olemaan lempeitä keskenään ja kaittaviensa kohtaan. Sehän kyllä pitää paikkansa, hän sanoi ja jokainen tervejärkinen mies kai vaatinee, että heille kasvatuksen ohessa myöskin järjestetään heidän asumus ja muut olonsa sellaisiksi, ettei se estä heitä olemasta itse niin kunnollisia vartijoita kuin suinkin eikä kiihota heitä tekemään pahaa muille kansalaisille. Se kyllä on oikein, hän sanoi. Katsohan siis, sanoin, onko heidän, jos mieli heidän olla sellaisia, elettävä ja asuttava jotakuinkin tähän tapaan, ensiksi ei kelläkään saa olla mitään omaa omaisuutta, paitsi mikäli se on ihan välttämätöntä, edelleen ei kelläkään saa olla sellaista asuntoa ja varastoa, johon ei ken vain halua saa astua sisään. Kaikkia elintarpeita, joita maltilliset ja urhoolliset sotakilvoittelijat tarvitsevat, tulee heidän määrätyn säännön mukaan saada muilta kansalaisilta vartijan palkaksi, sen verran, ettei heille vuoden varrella jää mitään jäljelle, eikä heiltä mikään uuvu, heidän tulee käydä yhteisillä aterioilla ja viettää yhteiselämää niin kuin leirissä olevat soturit ainakin. Ja heille on sanottava, että heillä on alati sielussaan jumalallista kultaa ja hopeaa jumalien antamaa, eivätkä sen lisäksi tarvitse inhimillistä, ja että on jumalatontakin tahrata tämän kullan omistus sekoittamalla siihen kuolevaisen kullan omistus. Sillä joukkojen kesken käyvän rahan vuoksi on tapahtunut paljon jumalattomia tekoja, mutta heissä oleva kulta on saastuttamaton vaan kaikkien valtion asukkaiden joukossa heidät yksin on kielletty käsittelemästä kultaa ja hopeaa ja niihin kajoamasta, vieläpä astumasta saman katon alle niiden kanssa, käyttämästä niitä koristeina ja juomasta kulta ja hopeapikareista. Ja sillä tavoin he saattavat säilyä ja säilyttää valtionsa mutta jos milloin hankkivat itselleen omaa maata ja taloja ja rahoja, niin heistä tulee talonomistajia ja maanviljelijöitä vartijain asemesta ja vihamielisiä sortajia sen sijaan, että olisivat muiden kansalaisten sotaliittolaisia ja he tulevat viettämään kaiken elämänsä vihattuina ja vihaavina, väijyjinä ja väijyttyinä. Peläten sisäisiä vihollisia paljon enemmän ja pahemmin kuin ulkonaisia, mutta silloinpa jo ovat, sekä itse että koko muu valtio, turman partaalla. Väitämmeköhän siis, kysyin, kaikkien näiden syiden nojalla, että vartijan olo asuntoon ja kaikkeen muuhun nähden on esittämäämme tapaan järjestettävä, ja säädämmekö tämän laiksi? Vai emmekö? Tehdään kaikin mokomin niin, Glaukon vastasi. Selityksiä kolmanteen kirjaan. 1386 386 c. 387 a. Ennen porjana, oisin, Akhilleuksen haamun Odysseukselle lausumat sanat, Odyssea 11.489-491, jäis ikivaltain, ihmisien näkyviin kotokuolon, ja niin edelleen, jumalien sotiessa Manalan valtias pelkää, että Poseidon maata järisyttäessään paljastaa kuolon kaamean kodon, Ilias 2064, 65 ihmepä ihmehien, poissa, nämä säkeet, Ilias 23.103.104, lausuu Akhilleus, kun kaatuneen Patrokloksen haamu on ilmestynyt hänelle unessa. Viel yhä kuoltuakin, häälyvä haamu, tässä on puhe toiselta puolen Teiresiaan, toiselta puolen muiden vainajien tilasta, Odysseja 10.494.495. Haden kartanohon Erkanemistaan Patrokloksen kuolemasta Iljas 16.856-857. Maahan sauhuna sielu upposi uikuttain, ilmestyttyen akhilleukselle unessa Patroklosvainajan sielu taas katoaa Iljas 23.101 kuin perälonkalon, häälyivät, näissä säkeissä, Odysseja 24.6-9, kuvataan, mitenkä Penelopean kosiain sielut menevät hadeen maille. 2387 b. Kokytos ja Styx, Manalan jokia, Kokytos yhtä suuri kuin voivotus, Styx yhtä suuri kuin kammo. 3387 c kammon on tässä verrattu niihin kylmiin väristyksiin, joita välistä seuraa kuume ja raukeus. 4388 a b vuoroin vuoteeseen meren rantaan Ilias 24.10-12 siinä kuvataan mitenkä Akhilleus Patroklos vainajan kunniaksi toimeenpanemiensa kilpailujen jälkeen yhä haikeasti suree kaatunutta ystäväänsä. Mustaa tuhkaa kiireellensä Akhilleuksen hillitön tunteen purkaus, kun hän saa sanoman Patrokloksen kuolemasta, Ilias 18.23-24. Heitanovasti hän pyysi, jos kenen keksi, epätoivon vimmassa Priamos vanhus poikansa Hektorin kaaduttua pyrkii syöksymään ulos Tappotantereelle ja pyytää trojalaisia päästämään häntä sinne, Ilias 22.414-415. 5.388 C. 500. Voi mua koitoa, voi emokurjaa sankarin saajaa, näin merenhaltijatart heti svaikeroi, kuullessaan mitenkä hänen poikansa Akhilleus voikkii, sanoman saatuan Patrokloksen surmasta, Ilias 18.54. Voi, mitä silmäni nyt näkevätkään, surkua, Tseuksen huudahdus. Kun hän näkee Hektorin ruumista lahattavan ympäri Trojan muurien, Ilias 22.168-170. Voi kova kohtalo, ja niin edelleen. Iljas 16.433, 434. 6.389a, B, Naurupa Sammumaton, ja niin edelleen. Iljas 1.599, 600. 7.389, D, Odysseja, 17.383, 384. 8389 D. Sofrosine, katsoselitys toinen 364 A. 9389 euroa mielesi, kumppali, malta ja niin edelleen, nämä sanat lausuu urhoollinen Diomedes Henelaukselle, kun tämä kiivaasti vastaa huolestuneen ylipäällikön, Agamemnonin, kiukkuisiin moitteisiin, Iljas 4412. Urhout uhkuen tarkkasivat päämiehiä, tässä Platon on, nähtävästi muistista siteeratessaan, yhdistänyt kaksi Ilian säättä, jotka eivät kuulu yhteen, edellinen on näet luettava Ilian kolmannessa laulussa, kahdeksan, toinen neljännestä laulusta, 431, mutta molemmissa kuvataan kreikkalaisten lujaa. Vakavaa ja melutonta järjestystä vastakohtana Trojan joukkojen meluisaan esiintymiseen. 10389 euroa juopunut koirasa ja niin edelleen vimmastuneen Akhilleuksen sanat Agamemnonille, kun tämä uhkaa vievänsä häneltä hänen sotasaaliinsa, kauniin Priseisneitosen, iljas ensimmäinen 225. 11.390b-liha leipäse peittää ja niin edelleen Odysseuksen sanoja Fajakilaisten kuninkaan talossa, Odysseja 9.8-10. 13390 b. Sadas, Zeus, sanoo ei edes silloin, kun ensimmäistä he kertaa lempien yhtyi olleensa niin kiihkeän himon vallassa. Ilias 14295 296. Iliassa ei näitä sanoja lausutseus itse, vaan ne sisältyvät runoilijan kertomukseen. Kahleita, joihin hefaistos kytkee Areen ja Afroditen ja niin edelleen rivonlaisesta laulusta, minkä Demodogoskerjassa laulaa fajakilaisten huviksi Odysseja 8.266-369. 14390D rintaans urho, jo löi ja niin edelleen, tässä mainittu urho on Odysseus, katso Odysseja 2017.18. 15390 E, 391 A, korkeat valtiahat ja niin edelleen, mistä tämä säe on peräisin on epätietoista. Eikä ole kiitettävä foiniksia ja niin edelleen, Iljaan yhdeksännessä laulussa, 515-519, foiniks vanhus lausuu entiselle kasvatilleen akilleukselle. Lunnait ellei aikois nyt sekä vastakin antaa. Atreon poik, yhä vain sua kohtaan kiukkua hautois. Niin vihas en pois riisumahan sua pyytäis. Enkä ja auttamahan, hätä suuri jos onkin. Vaan monet lunnaat tarjoaa nyt sekä vast useammat. Että Akhilleus otti lahjoja Agamemnonilta, vertaa kuitenkin Ilias XIX 147-149, jossa Akhilleus lausuu Agamemnonille lahjasi Anna jos tahdot, niin kuin vaativi kohtuus. Tai pidä, tee miten mielit. Vaan heti vitkailutta. Taistoon hankkiukaamme. Luovutti Hektorin ruumiin, kun sai siitä maksun ja niin edelleen, Ilian 24. laulussa mainitaan useissa paikoin lunnaita, jotka Priamos tarjosi Akhilleukselle Hektorin ruumeista. Mutta, kun Platon sanoo, ettei Akhilleus tahtonut sitä luovuttaa maksutta, niin hän tekee Akhilleukselle, tai Homerokselle, vääryyttä, sanoohan tuskastunut Akhilleus, 24.560-562 surunaama. Vanhus, kiusaamat olen nyt mua, itse jo mielin. Hektorin luovuttaa, näet viestintseut emo mulle. Toi, 16.391 A. Mieleni, kauasampuja, veit ja niin edelleen, Ilias 22.15.20. 17.391 V. Jokea, skamandros, jokijumalaa, katso varsinkin Ilias 22.233 ja seuraava, saakoon sankari Patroklos, ja niin edelleen. Akhilleuksen isä Peleus oli luvannut uhrata Sperkheios, poikansa suortuvat, jos hän saapuisi vauriotonna kotimaahan. Akhilleus, joka tietää pian sortuvansa sotaan, leikkaa tukkansa sekä laskee sen polttoroviolla viruvan patroklosvainajan käteen, katso Ilias 23.141-153, Hektorin laahaaminen, Ilias 24.14-16, vangittujen trojalaisten teurastaminen. Iljas 23.175-182. 18.391c. Tseuksen pojan poika. Tarun mukaan Peleus oli Tseuksen pojan Aiakoksen, poika. Keiron, viisas kentauri, tarunomainen hevosihminen, Akhilleuksen opettaja. 19.391c. 500. Theseus ja Peirithos tai Peilthos. Tarun mukaan ystävykset Heseus ja Peiritoos, edellinen Poseidonin, jälkimmäinen Tseuksen poika, olivat päättäneet yhdessä ryöstää puolisoikseen Tseuksen tyttäriä, ledan hänelle synnyttämän Helenen ja Demeterin synnyttämän Persefonian. Helenen ryöstö onnistui ja hän joutui Heseukselle, mutta kun ystävykset sitten astuivat alas manalaan ryöstääkseen sieltä hadeen puolison Persefonian, niin he kasvoivatkin kiinni kallioihin, erään tarinan mukaan loistoistuimiin, joille olivat istuutuneet. Ja sinne he jäivät iäti istumaan. Oli kuitenkin olemassa toinen tarun muoto, nähtävästi keksitty Diisuksen eri seikkailusarjojen yhteensovittamiseksi. Herakles oli muka, kun hän kävi Hadeen valtakunnassa noutaakseen sieltä Kerberoskoiran, vapauttanut Diisuksen, Peiritos taas ja iäti Manalaan Helenen olivat hänen veljensä sillä välin vapauttaneet. Tarun eri toisinnot tarjosivat runsaasti aiheita niin hyvin runoudelle kuin kuvaamataiteillekin. 20-391 euroa niin kuin jo aikaisemmin sanoimme, katso toinen 378b, Jumalain lähimmät ja niin edelleen, Aiskyloksen hävinneestä, Niobe tragediasta, fragmentti 155 Dindorf. Nämä sanat lausui siinä Niobe. Tämä oli Aiskyloksen noudattaman tarun mukaan Tantaloksen tytär, Tantalos taas oli saman tarun mukaan Tseoksen poika. Tantaloksen sukua olivat, paitsi Niobea, muun muassa Pelops ja tämän jälkeläiset, Pelopiidit, Atreus ja ja niin edelleen, joiden kamalista teoista runoilijoilla oli niin paljon kerrottavaa. Iida vuodella tällä suvulla muka oli Zeus Patrooksen, kantaisänsä ja suojelusherransa, alttari. 21.392 c mutta siitä, että tulee puhua tämänmukaisesti ihmisistä, ja niin edelleen, näillä sanoilla Platon antaa Sokrateen jättää sikseen kysymyksen siitä, mitä runoilijain, ja muiden, on sallittava kertoa ihmisistä. Tätä kysymystä ei näet voida tyystin selvittää, ennen kuin on tarkemmin tutkittu oikeamielisyyden olemusta. Muutamat tutkijat ovat olleet sitä mieltä, että Platon siten lupaa vasta palata tähän kysymykseen, vieläpä että hän on täyttänyt lupauksen kymmenennen kirjan alussa, 595a 608b uudistetulla runouden käsittelyllä. Mutta tämä käsittely ei perustu saavutettuun syvempään käsitykseen oikeamielisyydestä, vaan parhaasta päästä ontologisiin ja metafyysillisiin perusteihin. Nuo lupaukseksi selitetyt sanat nähtävästi vain ilmaisevat siirtoa ajatusjaksosta toiseen, runouden sisällyksestä sen muodolliseen puoleen. Vertaa sanoja, mutta sitä asiaa tarkastamme toiste, toinen 347e ynnä selitykset. 22, 393 a Hän pyysi Akhajien kaikkien eessä, ja niin edelleen, Iljas 1.15.16. 23.394c. Dithyrambin maininta tuntuu tässä jonkin verran oudostuttavalta. Sehän saa tässä edustaa sitä runouden lajia, jossa runoilija ei jäljittele, eli matki eri henkilöitä, vaan esittää esitettävänsä suoraan omana kertomuksenaan. Mikäli me tunnemme viides vuosisadan dithyrampia, siinä oli, samoin kuin useissa muissa laulettavan runouden lajeissa, keskeisenä aineksena lennokkain piirteen, viittauksin ja harppauksittain esitetty taru, jossa eri henkilöt kyllä saattoivat lausua lausuttavansa omissa nimissään, varsinaisen matkinnan, ei siis suinkaan tarvinnut olla poissuljettu. Näin on ainakin Backhyllideen säilyneiden dithyrampien laita, eikä liene syytä olettaa, että nuorempi dithyrambi olisi kieltäytynyt käyttämästä tätä tyylikeinoa. Platonilla on kenties tässä kohden mielessään jokin erityinen laji dithyrampia, tällä nimellä näet mainittiin hänen aikanaan hyvin monenlaisia koorilauluja. Mutta on myös mahdollista, että teksti tässä paikassa on virheellinen. Olisihan odottanut, että jäljittelevää esitystapaa käyttävän runouden vastakohtana olisi mainittu tunnelmalyriikka tai hartauslaulu T-metriä syntynyt, jossa runoilija välittömästi lausui ilmitunteitaan tai ajatuksiaan tekeytymättä muka toiseksi henkilöksi. 24-394 euroa vartijaimme katso toinen 374 e-ynnä selitykset. 25 394 euroa taanoin, toinen 370 B. 26 395 A, Rapsodi, katsoselitys toinen 373 B. 27 395 D 396 V puhuessaan tässä kohden jäljittelystä, eli matkinnasta Platonilla, ei niin paljon näy olevan mielessä näyttelijäin ja muiden reprodusoivain taiteilijain toimi sinänsä kuin heidän esitystensä vaikutus kuulijoihin tai katselijoihin. Nämä näet tempautuvat noiden taiteilijain esitysten mukaan ja siten hekin tavallaan tulevat semmoista jäljitelleeksi, mikä ei sovi vartioille vaan saattaa heitä turmella. 28395 395 d. E. Naista, joka rehennellen kiistelee jumalia vastaan, niin kuin Niobe, jonka kohtaloita Aiskrylos oli kuvannut samannimisessä tragediassa, vertaa selitys 391 e. Puhe itkevistä, sairaista, rakastuneista, synnytystuskissa olevista naisista on nähtävästi tähdätty eräitä Euripideen tragedioja vastaan vertaa esimerkiksi Hippolytos-tragedia, jossa Faidra esiintyy lemmensairaana, ja Hävinnyt auke-tragedia, jossa sankaritar joutui synnytystuskiin Athenan pyhäkössä. 29. 396 b. Tulevatko sitten matkimaan hirnuvia hevosia, ukkosen jylinää ja kaikkea sellaista? Tässä lueteltuihin ääniin ja hälyihin lisätään 397 a vielä tuulten vinkuna, rakeiden ratina, pyöränakselien ja vinttien kitinä, kaikkien soittimien äänet, koirien haukunta, lampaiden määkinä ja lintujen kirkuna. Säilyneessä kreikkalaisen kirjallisuuden tuotteissa tämänlaatuisen äänten ja hälyjen matkinnan esimerkkejä ei ole tavattavissa läheskään niin runsaassa määrin kuin näistä Sokrateen, T. syntynyt Platonin, sanoista voisi päättää. Tämä johtunee ainakin osaksi siitä, ettei niistä runouden lajeista, varsinkin nomos- ja dithyrambirunoudesta, joissa niitä on saattanut olla enimmin, ole säilynyt kuin harvoja katkelmia. Pisin on Timotheoksen vuonna 1902 löydetty persai, nomoksen loppuosa, jonka tyyli kyllä on oudonlaisesti pingoitettu ja räikeätä tehoa havitteleva, mutta jossa ei kuitenkaan esiinny puheena olevaa äänten ja hälyjen matkintaa. Parhaasta päästä näitä Platonin inhoaman matkinnan esimerkkejä tavataan Aristofaneen komedioissa, varsinkin on hänen linnut niminen komediansa tarjonnut tilaisuutta lintujen äänten leikkisään matkimiseen. Niinpä siinä harjalintu, milloin kirkuu epopopopopopopopopoi Io Io Ito, Ito, Ito-Ito, yhtä suuri kuin hän saapukoon tänne, milloin tiotiotiotiotiotiotio, tio, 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 milloin triototriototobriks, milloin kikkapdu ynnä muuta sellaista, kiihtynyt lintuparvi kysyy popopopopopu, yhtä suuri kuin missä ja titititititina, yhtä suuri kuin minkä ja niin edelleen. Sammakot, nimisessä komediassa, taas sammakkojen koori kurnuttaa Brekekekeks Koaks Koaks. Myöskin matkitaan komedioissa välistä tragedioissa esiintyvien monodiojen, yksinlaulujen, Kitharan säästystä, Sammakot, komediassa, paikassa, jossa pila lähinnä kohdistuu aiskyloksen mahtipontiseen tyyliin, se muka kuuluu Flattototrattoplattototrat, Plutos, komediassa, eräässä kohden, jossa leikillisesti matkitaan kappale Filoksenoksen hävinneestä Kyklops, Dithyrambista. Kitharan kielten näpähtely kuuluu Trettanelo, samanlaista. Näpähtelyä edustaa Akharnalais komediassa ja linnuissa esiintyvä Tenella, tunnettu jo arkilokoksen ylistyslaulusta Herakleen kunniaksi. Mitä ukkosen jylinän, meren kohinan ja muiden hälyjen matkintaan tulee, on luultavinta, että sekin on ajateltava ihmisäänellä aikaansaaduksi. Useat selittäjät ovat tosin arvelleet, että Platonilla esillä olevassa paikassa on ollut mielessään erikoiset teatterikoneet, joita mainitaan myöhäisantiikkisissa sanaluetteloissa ynnä muissa sellaisissa, mutta ne tiedot, joita niistä annetaan, ovat kuin ovatkin kovin epäilyttävää laatua. Muuten Platon on Light Nomoi nimisessä teoksessaan lähemmin kuvannut toiselta puolen sitä lujaa järjestystä, joka ennen aikaan oli vallinnut runoudessa ja musiikissa ja toiselta puolen sitä sekasortoa, joka hänen aikanaan oli siinä päässyt valtaan. Niinpä hän kerrottuaan ensin entisestä ankarasta järjestyksestä, jolle kaikki olivat uskollisesti alistuneet, lausuu, lait 3.700 surunaama, mutta myöhemmin, aikojen kuluessa, runoilijat tulivat ensimmäisiksi laittomuuden ja mauttomuuden aiheuttajiksi, sellaiset runoilijat nimittäin, joilla kyllä oli luontaiset lahjat, mutta ei tietoja siitä mikä muusain taiteessa on oikeata ja lainmukaista, siksi he näet antautuivat kokonaan haltioitumisen hurmaukseen ja pyrkivät liiaksi hankkimaan kuulijoille nautintoa. Niinpä he sekoittivat itkut ja virret, hymnoi, pajaanit ja dithyrampit, matkivat kitharansoitolla huilusävelmiä ja yhdistivät kaikkia lajeja, ja siten ymmärtämättömyydessään vasten omaa tahtoansa ilmaisivat sen väärän käsityksen, ettei muusain taiteessa ole mitään lujaa sääntöä, vaan että sen nautinto, joka siitä nauttii, olipa hän kunnottomampi tai kunnollisempi, parhaiten määrää. Kuinka sitä on arvosteltava? Siten he turmelivat joukon käsityksen ihan pohjia myöten. 30.397b äänensävy Kreik. Harmonia. Tämä Kreik. Sana on merkitykseltään sangen monivivahteinen, alkuperäisestä liitoksen merkityksestä sen käsitepiiri on laajentunut niin, että siihen ei sisälly ainoastaan yhteenliitettyjen osien tarkkaa yhteensopeutumista, vaan myöskin eri aloilla esiintyvä sopuisuus, sopusuhtaisuus ja sopusointu useimmin sanaa käytettiinkin musiikkiopin alalla joko melodian tai varsinkin sävelajin merkityksessä. Näitä se tarkoittaa muun muassa musiikkia käsittelevässä kappaleessa 398C ja seuraava huomattava on, ettei Platon nyt esillä olevassa kohden vielä puhu musiikista vaan kertovaisen runouden eri muodoista, harmonialla hän ei siis tässä tarkoittane varsinaista melodiaa, eikä myöskään sävellajia, vaan lausunnassa, lähinnä kai rapsodien lausunnassa, mutta myöskin komedioissa ja tragedioissa esiintyvää äänensävyä ja sen täydellisempää tai epätäydellisempää yhtenäisyyttä. 31, 398 a, voideltuamme, ja niin edelleen, kreikkalaisten oli tapana öljyllä voidella ja villakääreillä seppelöidä temppeleissä olevia jumalien kuvia, puheena olevia runoilijataitureita oli siis muka kohdeltava jumalien vertaisiina, samalla kuin heidät oli työnnettävä ulos kaupunkivaltiosta. 32.398B heti alussa. Sokrates oli toisessa kirjassa 376C kysynyt, mitenkä valtion vartijat oli kasvatettava ja 378E oli tultu siihen, että ne kertomukset, jotka nuoret saavat kuulla, ovat niin laadittavat, että ne parhaiten johtavat hyveeseen. Heti sen jälkeen alkaa laaja perustelu, jolla pyritään selvittämään niiden perusnormien laatua, joita nuorille esitettävissä jumalia ja ihmisiä koskevissa kertomuksissa on noudatettava. Soturit, samat, jotka tässä teoksessa tavallisesti sanotaan vartioiksi, tämän sanan väljemmässä merkityksessä, vertaa toinen 374 e ynnä selitykset. 33, 398 d äsken, 392 D, 394500, 396 E, 397 D. 34, 398 D, olemmehan ilmoittaneet, ja niin edelleen, 387 E ja seuraava. 35, 398 E, 39900, sävellajit, Kreik. Tekstissä on harmoniai, termi, jonka merkityksen eri vivahduksista on puhuttu ylempänä, selitys 397 b. Tässä sillä on tarkoitettu sävellajeja, joiden erotus oli siinä, että eri suuruiset sävelintervallit olivat sijoitetut eri määräkohtiin sävelsarjaa. Nykyaikaisessa musiikissa käytetään parhaasta päästä vain kahta sävelajia, duuria ja mollia, antiikkisessa musiikissa käytettyjen sävelajien lukumäärä oli melkoista suurempi. Esillä olevassa valtion paikassa niitä mainitaan ja luonnehditaan kuusi. Ensin sekalyydialainen eli miksolyydialainen ja pingoitettu lyydialainen, jotka hylätään itkuun vetävinä. Sitten mainitaan Ionialaisen ja Lyydialaisen sävelajin niin sanottu veltot, eli höllät, erikoismuodot, jotka muka soveltuvat juominkeihin, ja vihdoin Doorilainen ja Frygialainen sävellaji, ainoat joissa muka kuvautuu tosimiehuulinen luonne, ja jotka siis voidaan hyväksyä, kun on kasvatettava vartioita. Muutamien, Platonin tässä paikassa mainitsemien sävelajien nimiin liitetyt sanat syntonos, yhtä suuri kuin pingoitettu, kireä ja kaiaros, yhtä suuri kuin höllä eli veltto, ovat nähtävästi, ainakin alkujaan, tarkoittaneet soittimien kielistön höllempää tai tiukempaa viritystä. Höllempi viritys sai tietenkin aikaan matalamman, tiukempi taas korkeamman äänen. Näin ollen tuntuu todennäköiseltä, että höllemmillä ja tiukemmin pingoitetuilla sävellajeilla on tarkoitettu matalammalla tai korkeammalla säveltasolla olevia sävelajien toisintomuotoja. Sellaisia muotoja oli siis kaiketi pidettävä transposition ja steikkojen veroisina. On kuitenkin huomattava, että säilyneet tiedot kreikkalaisista sävellajeista ovat hajanaisia, eri ajoilta peräisin, ristiriitaisia ja vaikeatajuisia, ja ettei niiden tulkinnassa ole päästy täyteen yksimielisyyteen. Doorilainen sävellaji oli siis, meidän käsityksemme mukaan, hyvin läheistä sukua nykyisen molisävellajin kanssa, mutta kreikkalaisten mielestä se kuitenkin tuntui erikoisen reippaalta ja miehuuliselta. Sävelajien vaikutuksesta ihmisten mielentilaan ja luonteeseen Aristoteles lausuu Politeja teoksessaan 8340 A39 1340 B7 surunaama onpa itse melodioissa luonteenlaatujen kuvausta, mimemata, ja tämä on ilmeistä, onhan näet heti sävelajien perusluonne erilainen, niin että me niitä kuullessamme joudumme eri mielentiloihin emmekä saa kaikista samaa vaikutusta, vaan toisista joudumme enemmän vaikeroivaan ja masentuneeseen mielentilaan, niin kuin esimerkiksi niin sanottu. Miksolyydialaisesta, sekalyydialaisesta, eräiden vaikutuksesta taas veltompaan mielentilaan, niin kuin esimerkiksi hölläluontoisista, mutta erästä toisesta taas joudumme ennen kaikkea suunnalliseen ja vakavaan mielenlaatuun. Näin näkyy ainoastaan yksi sävellajeista, nimittäin dorilainen vaikuttavan, frygialainen sävellaji puolestaan saa ihmiset haltioitumisen valtaan. Tästä syystä Aristoteles samassa teoksessaan 8342A33 1342B2 sanoo Sokrateen tekevän väärin asettaessaan frygialaisen sävelajin Dorilaisen rinnalle, vaikka hän soittimien joukosta on hylännyt huilun. Frygialaisella sävellajilla on näet sävelajien joukossa sama vaikutus kuin huilulla soittimien joukossa, molemmat ovat orgioiden omaisia ja kiihoittavia. 36, 399 c, 500, monilukuisia kieliä, kreik. Polykhordia, monikielisyys. Kreikkalaisten kansallisissa kielisoittimissa, lyyrassa ja kitharassa, sanotaan alkujaan olleen neljä, sittemmin seitsemän ja vihdoin yksitoista kieltä, mitään sormilautaa, jonka avulla olisi voitu lyhentää jonkin eri kielen soivaa osaa, ei näissä soittimissa ollut. Jo aikaisin alettiin lyyrän ja kitharan rinnalle ottaa käytäntöön ulkomaisia kielisoittimia, niin kuin erilaisia harpuntapaisia ynnä muita, joissa saattoi olla lukuisia kieliä, mutta nämä soittimet eivät näy saaneen sijaa juhlallisissa kilpailuissa eivätkä myöskään kasvatusjärjestelmässä. Kaikkien sävellajien yhdistelmiä, panarmonion, tällä kenties tarkoitetaan samassa sävelteoksessa esiintyviä siirtymisiä sävellajista toiseen. Lyra, lyra, kielisoitin, jossa kumupohjana alkujaan oli kupera kilpikonnan kuori, tähän liittyi kaksi puusta, myöhemmin usein pukin sarvista, tehtyä haaraa, joita yhdisti poikkipuu, johon suolijänteistä tehdyt kielet kiinnitettiin, enimmäkseen rasvaisella nahkaliuskalla, toisesta päästään kielet olivat kiinni kumupohjassa. Kithara oli lyyraa kookkaampi, kumupohja oli siinä puusta, ja verraten leveät puiset sivuhaarat olivat nekin ontot, siten kitharan ääni oli voimakkaampi kuin lyyrän. Sekä lyyraa että kitharaa soitettiin näppäin puikon, kreik. Lektron, avulla. Harppu, kreik. Trikon on yhtä suuri kuin kolmikulma. Pektissoittimen maininnat ovat kovin ristiriitaiset, todennäköisintä kuitenkin on, että tälläkin nimellä enimmäkseen tarkoitettiin jonkinlaista harpuntapaista kielisoitinta. 37. 399 d. Huilu, kreikkalaisten huilu, aulos, ei vastannut nykyistä sivultapäin puhallettua huilua, poikkihuilua, vaan oli klarinetin, tai oboen, kaltainen ja sävyinen soitin, johon puhallettiin suoraan sen ylipäästä ja jonka suuttimessa oli ohut värähtelevä kieleke. Sen ääntä pidettiin kiihoittavana. 38 399 euroa tunnetun tarun mukaan Marsias, alkujaan frygialainen joenhaltija, ja Apollon olivat ryhtyneet soittokilpasille. Marsian soittimena oli muka frygialainen huilu katsoselitys 399 d. Apollonin taas kreikkalainen lyyrä, voittajaksi jäänyt Apollon nylkivoitetun Marsian elävältä. 39 399 euroa kautta koiran, valantapainen, jota Platonin Sokrates usein käyttää ja joka kaiketi oli todellisenkin Sokrateen puheenparsia. Kerran, Gorgias, dialogissa 482 v. esiintyy täydellisempi toisinto, kautta koiran, tuon egyptiläisten jumalan, Sokrateella näkyy siis lausepartta käyttäessään olleen mielessä Egyptin outoja eläinmuotoisia jumalia. Sananparsi on jossakin määrin leikillinen, mutta sitä rahvaanomaista sävyä kuin meikäläisessä karkeahkossa sutkauksessa, koira vieköön, siinä tuskin on. Äsken toinen 372 euroa. 40400A, rytmilajeja, luvultaan kolme. Yksi, tasajakoinen rytmilaji, eli se, jossa tahdinosat laajuutensa puolesta suhtautuivat toisiinsa kuin kahden suhde kahteen, däktili, spondee, anapesti, kaksi, se laji, niin sanottu. Genos hemiolion, jossa tahdinosat suhtautuivat toisiinsa kuin kolmen suhde kahteen, päämuodot. Pajonit, Kreetalainen, Bakholainen, ynnä kolme, se, jossa tahdin osat suhtautuivat toisiinsa kuin kahden suhde yhteen, trokee, iambi, ionilaiset, ja Sävelin nähden on neljä perussuhdetta, tätä hämärää kohtaa on koetettu selittää jos jollakin tavoin. Eri selityksistä mainittakoon tässä todennäköisimpänä Monron, johon J. Adamkin yhtyy, sen mukaan nuo perussuhteet ovat kahden suhde yhteen, kolmen suhde kahteen, neljän suhde kolmeen ja yhdeksän suhde kahdeksaan, joihin oktaavi, kvintti, kvartti ja sekunti perustuvat. 41. 400 B. Damon, ateenalainen musiikkiteoreetikko, Perikleen aikalaisia, Platonin pääauktoriteetti musiikin alalla. Tutkijan kesken on eri mieliä siitä, tarkoittaako Platon, että olisi henkilökohtaisesti käännyttävä Damonin puoleen, joka siis vielä olisi ollut elossa silloin, kun tätä keskustelua muka pidettiin vai viittaako hän johonkin Damonin teokseen. 42-400B-asetanssirytmi, Enoplios, Enhoplios, tämä rytmilaji, ilmenee selvimmin yhdistetyssä tahtimuodossa. Daktili ja sankarirunorytmi. Tuntuu oudolta, että Sokrates, Platon, tässä näkyy erottavan daktilin ja sankarirunousrytmin heroos, mutta on kenties ajateltavissa, että hän daktylilla tarkoittaa sellaisia runomittoja, joissa daktylit esiintyvät puhtaina, sankarirunorytmillä taas parhaasta päästä epoksen säämuotoa, jossa puhtaiden daktylien rinnalla esiintyy spondeen muotoisia tahteja. Rytmi päättyy sekä lyhyen että pitkään, täten kai erotetaan toisistaan molemmat tasaiset rytmilajit, daktyliset ja anapestiset. 43, 400 euroa hyväluontoisuus, vastaavassa Craig. Sanassa, euetheja, yhtyvät hyvän luonteen ja yksinkertaisuuden käsitteet, jälkimmäinen, sekä hyvässä että huonossa merkityksessä, vertaa selitys ensimmäinen 348b. 44, ei 400 euroa näihin, Sanonnan jalouteen, sopusointuun, kauniiseen ryhtiin ja jalon rytmiin sekä siihen luonteen jalouteen, josta nämä kaikki sukeutuvat. 45-403 euroa, senhän olemme jo huomauttaneet, 398 euroa. 46-404a kilpataistelijoista, Atletai, puhuessaan Platonilla on lähinnä mielessään pankration taistelijoita, nyrkkeily- ja painiskelutaistelijoita. Nämä käyttivät lihasvoimiensa kartuttamiseksi ylen runsasta ja voimakasta ravintoa, jonka ei katsottu olevan ruumiin eikä sielun sopusuhtaiselle kehitykselle edullinen vertaa ensimmäinen 338 C ynnä selitykset 47 404 V mitä lähintä sukua Tämä läheinen sukulaisuus oli parhaasta päästä siinä, että vartijain ruumiinhoidon tuli olla yksinkertainen samalla tavoin kuin äsken esitetty ja hyväksytty musiikki ja runouskin vertaa esimerkiksi 399 c. 48 404 c. epoksen kuvausten mukaan kreikkalaisten muinaissankarien pääravintona leivän tai puuron ohessa oli vartaalla paistettu liha. Historiallisen ajan kreikkalaiset sitä vastoin nauttivat lihaa ainoastaan juhlissa, uhritilaisuuksissa, pääravintona olivat leipä, vihannekset ja kalat. 49.405d Asklepioksen älykkäiden jälkeläisten lääkärien Asklepioksen aikana Asklepiosta palveltiin kreikkalaisten keskuudessa yleensä varsinaisena, lääketaidon, jumalana, mutta taruissa häntä usein kuvataan ihmiseksi, muinaiseksi ihmelääkäriksi, joka muka kuolemansa jälkeen oli kohonnut jumalan tai puolijumalan arvoon. Ilian mukaan moitteeton lääkäri Asklepios on jättänyt jälkeensä kaksi niinikään ikään lääketaitoista poikaa, Machaonin ja Podaleirioksen, nämä taistelevat muiden kreikkalaisten rinnalla Trojan sodassa. Yhdennessä toista laulussa 597-642 kerrotaan, että Nestor vei haavoittuneen Makhaonin majansa. Siellä orjatar Hekamede antoi molemmille, siis haavoittuneellekin, juotavaksi prannolaista viiniä, johon oli sekoitettu ohrajauhoja ja hienonnettua juustoa. Samassa sinne saapui Patroklos, joka oli lähetetty ottamaan selkoa haavoittuneesta. Toisessa paikassa samaa laulua taasen kerrotaan, mitenkä Patroklos saattoi toisen haavoittuneen sankarin, Eurypyloksen, hänen leirimajansa ja hoiteli hänen haavaansa 11.806 ja seuraava. Siinä paikassa ei juomasta puhuta mitään. Koska Platonin teosten joukossa säilyneessä Ion dialogissa tuo Nestorin majassa tapahtunut kohtaus on kerrottu Ilian mukaan, ovat muutamat tutkijat arvelleet, että Platonilla nyt esillä olevaa kohtaa kirjoittaessaan on ollut edessään nykyisestä Ilian tekstistä poikkeava tekstitoisinto, jossa muka Eurypyloksellekin tarjottiin tuota haavoittuneelle vähemmän sopivaa juomaa. Luultavammalta tuntuu kuitenkin, että Platon esillä olevassa valtion kohdassa on sattunut sekoittamaan toisiinsa kaksi lähekkäin olevaa Ilian kohtaa. 545 euroa pramnolainen viini, eräs väkevänlainen kirpeämakuinen punaviinilaji. 51 406 a Herodikos, kotoisin Selymbriasta, Propontiin pohjoisrannikolla, eli luultavasti viides vuosis. Alkupuolella hänen sanotaan olleen Hippokrateen opettajia. 52, 407 a. Se vanhan elegiarunoilijan Fokylideen sä, johon tässä hieman ivallisesti viitataan, kuuluu vapaasti suomennettuna. Vauraut ensin hanki ja kuulua kuntoa sitten. Sen mukaan olisi siis ensin pyrittävä varallisuuteen ja vasta, kun se olisi saavutettu, ruvettava hyvettä harrastamaan. 53. 407 b. Sadas kautta tseuksen. Niin kai on, hän sanoi, näiden sanojen välillä olevat lauseet esiintyvät eri editioneissa eri tavoin jaettuina keskustelijan kesken. Suomennoksessa on tässä kohden noudatettu G-Stalbaumin editionia. 54, 408a, siitä imihurmeen ja niin edelleen, iljas 4.218. Tässäkin kohden Platon on siteerannut Homerosta vapaasti, Iliassa näet mainitaan puheena olevassa paikassa vain toinen Asklepioksen pojista, Makhaon, ja muutenkin sitaatti eroaa Ilian säkeestä. 55408b, Sadas, tragedian kirjoittajat ja Pindaros ja niin edelleen, Tarun kertoo muun muassa Pindaros kolmas pytholaisessa voittolaulussa, ja vihjauksin se mainitaan Aiskyloksen Agamemnonissa, säkeessä 1022, ja seuraava, sekä Euripideen alkestis tragediassa, 3, 4. 56, 408 c. Aikaisemmin, 391 c. 57, 409 c. Sitähän sinä kysyit, 408 d. 58, 409 c. Kunnollisten iäkkäiden ihmisten kanssa, Platonilla luullaan tässä olleen mielessä Sokrateen oikeusjuttu. 59, 410 b. Luonnonlaatunsa intomielistä puolta, Platonin ajatustavan mukaan ihmissielussa on kolme olennaista puolta eli osa, yksi, harkitseva järkiosa, Filosofinen osa, tiedusteluosasto logistikon, kaksi, himokas osa, pyyde, tiedusteluosasto epithymetikon, kolme, innostuva, kiihtyvä, suuttuva osa, into, eli kiihkomieli, tiedusteluosastot hymoides Näitä eri osia sekä niiden ja valtion kolmen säädyn välistä suhdetta eritellään ja selvitellään täydellisimmin 4.435C ja seuraava, meistä nämä käsitteet, ennen kaikkea Hymoedes, ynnät Hymos ja Sofrosine ovat niin monivivahteisia, että niitä Suomennoksessa on eri paikoin ilmaistava eri sanoilla. 60411 a äsken 398 euroa. 61, 411, B, taistoon tarmottomaksi, sitaatti Iljaasta, 17588, alkutekstin mukaan, veltoksi keihäsmieheksi. 62, 412, B, tanssilla, oli kreikkalaisten elämässä erinomaisen tärkeä sija. Sen kehitys liittyi läheisesti uskonnollisiin toimituksiin, niin kuin uhreihin ja muihin pyhiin juhlamenoihin tanssit olivat parhaasta päästä rivi- tai piiritansseja. Eri sukupuolet tanssivat enimmäkseen erikseen omissa juhlissaan, tärkeimmät ja yleisimmät olivat tietääksemme miesten ja poikien tanssit. Niitä oli monta monituista lajia, kullakin eri luonteensa, sotaisesta asetanssista ja vilkkaista hyporkhemoista alkaen tragedian aate ja tunnekylläisiin kooriesityksiin asti. 63 412 d sitä, jonka onnea, ja niin edelleen, tässä on noudatettu g Hermannin ehdottamaa, ja j Adamin hyväksymää lukutapaa. 64 414 v vartioista puhuessaan Sokrates, toisin sanoen Platon, on tähän asti tällä sanalla tarkoittanut koko sitä kansanluokkaa, jonka on pidettävä huolta ihannevaltion hallituksesta sekä sen turvallisuudesta vertaa toinen 374 ei ynnä selitykset, mutta esillä olevasta paikasta käy ilmi, että hänen ajatuksensa mukaan kaikkien vartijain keskuudesta on lähtevä valiojoukko koeteltuja ja kokeneita ikämiehiä, joiden toimena on oleva valtion varsinainen johto. Nämä hallitusmiehet, Arkhontes, ovat vartijoita sanan varsinaisimmassa, täydellisimmässä merkityksessä. Nuorempia vartioluokan jäseniä taas on sanottava puolustajiksi, sananmukaisemmin apujoukoiksi eli sotaliittolaisiksi, symmakhoi ja avustajiksi eli kannattajiksi. Joskus, niin kuin 414D, heidän nimenään on yksinkertaisesti soturit. Täten siis alkuperäinen vartialuokka on differensioitunut kahdeksi eri luokaksi, jotka kuitenkin ovat toisiaan hyvin lähellä eikä niiden eri nimistäkään pidetä kiinni muualla, kuin missä esityksen selvyys ja täsmällisyys sen vaativat, muuten käytetään kyllä edelleen vartijain nimeä molemmista luokista. Varsinaisiksi vartijoiksi, hallitsijoiksi, soveltuvien miesten laadusta ja kehityksestä tehdään laajemmalti ja syvemmälti selkoa viides, kuudes ja seitsemännessä kirjassa. 65.414 c. äskettäin, toinen 382 c, 500, kolmas 389 b. 66, 414 c, foinikialainen juttu, lähinnä viittaus Karmoksen tarinaan. Boiotialainen suku Urho Karmos oli muka kylvänyt tappamansa lohikärmeen hampaat maahan, ja kylvöstä kasvoi ilmoille aseppukuisia sankareja, joista Thebain ylimyssuvut polveutuivat, nämä mainittiin Spartoin nimellä, kylvetyt, kylvöstä kasvaneet. Platon sanoo tarinan voinikialaiseksi, kaiketi siksi, että erään yleisesti tunnetun tarutoisinnon nojalla karmoksen luultiin olleen voinikiasta kotoisin kertoessaan, että sama juttu oli muka tapahtunut useilla paikoin, Platonilla on mielessään se eri heimojen, ja varsinkin ateenalaisten, keskuudessa vallinnut käsitys, jonka mukaan ne olivat autoktooneja, oman maansa alkuasukkaita, autoktoonisana näet tarkoitti muka sitä, että niiden kantaisat olivat syntyneet itsemaan uumenista, samoin kuin karmostarinan spartoi olivat nousseet ilmoille maasta. Tämän kansanomaisen käsityksen pohjalla Platon rakentaa tarpeellisen valheensa. 67 414 DE. Tässä tulee selvästi näkyviin Platonin vaatima ihannevaltion kansalaisten jako kolmeen luokkaan. 68 415 D. Aseistakaamme nämä maailman lapset ja marsittakaamme heidät esille. Nämä sanat lienee ymmärrettävä siten, että henkilöt, jotka ottavat toteuttaakseen ihannevaltion, kutsukoot kokoon ne nuorukaiset joiden sieluissa he kokeiden nojalla tietävät olevan kultaa tai hopeata, ja antakoot heidän valita itselleen leiripaikan ja ottaa valtion haltuunsa. Alkumpanioiksi ajatellaan ylen viisaita miehiä, filosofeja. Siirto tarumaailmasta toteutettavaksi ajatelun valtavan uudistuksen alullepanoon jää kuitenkin kovin epäselväksi ja tarunomaiseksi.